Richard Burns Rally Podcast. RBR rennolla ja rehellisellä otteella. Helppo oikein minun tuppu. Ajankohtaisia modeja, kilpailuja sekä vieraita. Tervetuloa mukaan. No niin. Jakso 4 ja pätkän tekeminen tänään aiheena. Ja pätkän tekeminen ja nimenomaan niiden saaminen online-kilpailuihin on yksi tärkeimpiä modaamisen osa-alueita, joka tuo RPR:ään sellaista sisältöä, että se jaksaa kiinnostaa vuodesta toiseen ja osaa kohta jo 2 vuosikymmentä putkeen. Ja kehittyivät sitten ajovysiikat, kartonimorit, autoja, äänet tai oikeastaan mitkä tahansa, kuinka paljon tahansa, niin varsinkin online-kilpailemisen toteutuminen mielekkäänä, niin mun mielestä vaatii nimenomaan paljon pätkiä ja mielellään myös uusia pätkiä tasaiseen tahtiin. Kuten historiajaksossa jo sivuttiin, niin ensimmäiset modipätkät tulivat jo hyvin kauan aikaa sitten, ja sen jälkeen pätkiä on tullut aivan valtava määrä, niin sanottuun originaaliformaattiin kuin eritoten PTP-muotoon tehtynä. Ja onlineen integroituja modipätkiä jo pelkästään vanhasta tsekki-pluginista löytyy jo jonkun verran, ja nyt RSS-pluginin kautta online-kilpailuihin saatavat PTP-pätkät on varmasti niin kuin viimeistään avanneet silmiä sille, kuinka valtava pätkävalikoima onkaan jo tällä hetkellä saatavilla. Lisäksi täysin tuntematon määrä niin sanottuja ei-julkaistuja PTP-pätkiä löytyy pelkästään Suomesta todella paljon. Sellaisia, jotka on ladattavissa, mutta myös samaan aikaan on muistettava vielä sekin, että niin kuin osa pätkistä on ehtinyt jo kadota internetin syövereihin, eikä todellakaan kaikkia pätkiä ole koskaan edes laitettu jakoon. Ja mitä nykyhetkeen tulee, niin ainakin kotimainen pätkäntekokulttuuri voinee kenties paremmin kuin koskaan, ikinä. Tekijöiden laskemiseen ei riitä yhden käden sormet, ja uusia suomalaisten tuottamia pätkiä löytyy jokaisesta RSS-pluginin päivityksestä. Tulevaisuudessa siintää myös suuri tekninen mullistus pätkänteon ja eritoten originaaliformaatin suhteen, joten näkymät RPR-modaamisen kulmakiven, joka mun mielestä pätkän teko on, niin tulevaisuuden suhteen on todella mielenkiintoiset ja tunnelma positiivisen odottava. Ja ton alustuksen jälkeen on ilo todeta, että paitsi että kanssani täällä tänään on toinenkin vakiojuontaja, Onni. Terve, Onni. Terve, terve. Hyvää iltaa kaikille kuuntelijoille. Niin, etäturjasta löytyy myös mielenkiintoinen kattaus kotimaista pätkäntekoosaamista kahden vieraan muodossa. Ja hehän ovat Ville Setälä. Terve, Ville. Moi. Sekä Esko Kytömäki. Terve, Esko. Moi. Ja ennen kuin syvennytään pätkäntekoasioihin enemmän, niin esitellään vieraamme tuttuun tapaan. Ja kolikolla jälleen heitettynä aloitetaan Villestä. Miehetä löytyy omia pätkiä aina online-käytöstä asti, ja lisäksi hän on aktiivinen tekijä muun muassa Harjun pätkän projektissa. Mutta mitä muuta antaa Villen itse kertoa, ja aloitetaan ihan perustiedoista, jos haluat sieltä kertoa ikää, asuinpaikkaa ja tällaisia asioita. Joo, asun Jyväskylässä, ja tosiaan ikää on jo ihan tarpeeksi. Otanko näin vaikka? Kelpuutamme vastauksen. Eli Jyväskylästä kotoisin, rallipääkaupungista, ja jatketaan siitä omaan RPR ynnä muu simu- ja aliopelihistoriaan. Eli milloin alkoi RPR-ajelut sulla, muistatko? Mä tätä mietiskeli jo, kun mä arvasin, että varmasti kysytään, niin mä en ole aivan varma, että onko jo silloin 2004 ajanut ensimmäistä ajot kaverin koneella, mutta milloin mulla niin kuin omalla koneella on ollut RPR ja
ratti, niin se on ollut ehkä 2008-2009. No niin, eli RPR-historia on pitkä. Onko se ollut kuinka aktiivista ajelua jo silloin alusta asti, verrattuna vaikka siihen, mitä se on tällä hetkellä? Että miten se aktiivisuustaso on siinä muuttunut tämän pitkän siis historian aikana? Tosi paljon ja ollut pitkiäkin taukoja, että ne on ajanut ollenkaan. Ja nythän se on sitten viime vuosina niin lisääntynyt taas sitten, kun tietysti oma laitteisto ja niin kuin resurssit on parantunut sillä lailla, että pystynyt jäämään harrastamaan. Joku varmaan sitä kohta kysyykin, kyseltiin silloin edellisiltä vierailtakin, että minkälainen laitteisto se sitten tällä hetkellä on? No, mulla on tällä hetkellä ihan simutasolla tämmöinen perusrigi, eli alumiinirigi, ja siellä sitten Fanatecin V3i polkimina, ja sitten on Simu Coupe 2 tuossa rattina, ja siihen sitten itse tehty tuommoinen ralliratti, ja tietysti käsijarru on kanssa oma tekone, ja sitten Fanatecin vielä keppi löytyy, millä vaihteita vaihtaa. No niin, eli pätkänteon lisäksi löytyy myös tällaista niin kuin välineiden tekemistä tai vähintäänkin modaamista. Joo, että se kulkee toisaalta vähän käsi kädessä, että tuommoinen 3D-mallinnus niin sitten toimii vähän niin kuin avuksi myöskin tuolla niin kuin modaamispuolella. Noin niin kuin. Kyllä. Onko se nyt on varmaan tässä vaiheessa jo selvää, että pätkän tekeminen on ollut se osa-alue, mitä RPR:ssä olet tehnyt, mutta miten esimerkiksi kilpailu? Oletko ollut kuinka aktiivinen kilpailija ja löytyykö mitään suurempia menestyksiä tai muistoja RPR-kilpailuista? No, menestyksiä nyt ei varmaan ole sen kummosempia, mutta kovaa kisaa ajetaan ja nyt viimeisimmät FRC:t ajettiin tosi tiukkaa ton Petrin kanssa kilpaa ja hyviä vääntöjä on ollut niin RPR:ssä kuin sitten muissakin peleissä. Ollaan Petrin kanssa aika hyvin. Yritän pysyä perässä, sanotaan vaikka näin. Niin, molemmat kuuluvat siis Petri Helmikkala ja Ville myöskin Fisun rallitiimiin. Ja mites ne muut ajopelit sitten? RPR:ssä on pitkä historia, mutta onko sitten muita pelejä tai simulaattoreita? Niin jonkun verran ilmeisesti ainakin tullut ajettua. Joo, ihan varmaan ensimmäisiä, mitä niin kuin, ja nyt mennään sinne pelipuolelle enemmän kuin, simuihin, niin se on ollut Pleikkari 1 ja siellä Colin McRae Ralli ja Gran Turismo 1. Gran Turismo tuli ajettua aivan hirveästi, tosin siis ohjaimella. Sen kuuli jo tuosta äänestä, kun sä sanoit Gran Turismo 1, että sitä on tullut ajettua. Tuli sieltä läpi. Joo. Ja, mutta siis nykyään niin kuin simurintamalla niin sitten Assetto Corsa on toinen. Ja Fisun sarjat siellä, niin niitä tullut ajeltua epäsäännöllisen säännöllisesti. Joka tapauksessa monipuolista ajelua peleissä ja simulaattoreissa. Mitenkäs sitten, jos puhutaan niin sanotun oikean elämän moottoriurheilusta, niin onko siellä minkäänlaista historiaa niin kuin fanin näkökulmasta tai sitten kenties ihan, että ootko itse ajanut ikinä? En ole ajanut kilpaa itse. Katso. No totta kai kun Jyväskylässä asuu, niin Neste-ralli on sen vuosittainen. Ja siellä nyt käytännössä sitten käynyt, niin vuosittain aina ihan pikkusista asti. No niin, sieltä löytyy sitten vielä pitempi historia kuin itsellä. Saa nähdä, päästäänkö tänä vuonna katsomaan, mutta toivotaan, että päästään. Joo, toivotaan, että pääsisi penkalle. Muistatko, oliko se innostus, mikä tuli aikanaan just esimerkiksi Nesterallin kattomiseen? Tuliko se susta itsestään, kun olit pikkupoika, vai oliko se niinku perheen kautta, isän, äitin kautta, että he vei sua katsomaan? Kyllä se on niinku tavallaan, että siellä on oltu aina pätkän varrella, niin toki se ei ole sinällään ehkä ollut se, siis niinku, että se on ollut semmoista rauhallista lomanviettoa enemmän, että siellä on käyty muutamalla pätkällä
per päivä. Ja semmoista niin kuin yhdessä oloa myös samalla sitten se siellä ralleissa käyminen, eikä pelkästään sitä moottoriurheilua. Niin. Ei ihan samanlaista touhua kuin itsellä joskus on tuo rallin kattuminen. Niin mä oon kuullut, että sulla on vissiin aika kiireistä välillä se on. Joo, siinä ei ihan kävelyaskeleet aina riitä. Mut joo, onko jotain muita asioita vielä, mitä haluat tuoda esille nyt, kun pääset koko suomalaisen RPR-kansan kuultavaksi? No ei varmaan tähän väliin vielä mitään, että jatketaan tuosta tämmöisten pätkien puolelta. Joo, mä luulen, että siellä kyllä riittää sitten sulla paljonkin jaettavaa ja kokemuksia, mitä kertoa. Mutta ei siinä. Jatketaan toisen vieraamme esittelyyn, joka edustaa huomattavasti sitten nuorempaa sukupolvea. Ja muun muassa tämä huomioiden hänen pätkensä ovat jo nyt ihailtavan hyviä. Ja ei kai siinä pidemmittä puhetta, annetaan Eskon kertoa itse enemmän, eli aloitetaan samalla kaavalla kuin Villen esittely. Haluatko kertoa jotain perustietoja itsestäsi, ikää, asuinpaikkaa ja tällaisia asioita? No niin, moi. Moro, mä oon siis 14 vuotta ja asun järven päässä. No niin. Mä uskon, että tuut olemaan meidän nuorin vieras pitkään aikaan. Jos Rovanperä on ollut nuorin MM-rallivoittaja tuossa Viron kilpailussa, niin sä rikoit nyt varmaan tällaisen ennätyksen, mitä ei tulla kenties koskaan rikkomaan. Erittäin hienoa, että saatiin sekä Ville tänne että myös Esko ja ylipäätään järjestymään nämä aikataulut. Siinä oli meillä jonkun verran ongelmia. Ja jatketaan siitä RPR-historiaan. Se nyt ei kauhean pitkä tietysti voi ehkä olla nuoresta iästä johtuen, mutta milloin oot ensimmäisen kerran ajanut Richard Böns-rallia, muistatko? Vissiin 3-vuotiaana. Noniin, heti vesittäseen, kun sanoi, että ei ole kauhean pitkä historia, niin onhan se sitten jo niin yli 10 vuotta. Koko elämä RPR:n parissa. Joo, siitä saakka RPR ajettu. Olisin jo saanut taukoja, mutta niin. Aika aktiivisesti ajettu. Onko teillä ollut heti sujen siellä, minkälaiset systeemit, millä olet ajanut? Onko siellä ollut ihan rigit ja kuppipenkit ja hienot systeemit, vai ollaanko menty tämmöiseltä toimistotuolilta ja mikä tämä on, pöydän kautta? Semmoinen itse tekemä rigi. Siinä no niin. Oli kuppipenkki ja sitten Logitech Driving Force GT-ratti. Vieläkin itse asiassa sama penkki käytössä kuin silloin. Täytyy sanoa, että aika hienoille puitteille olet päässyt aloittamaan, kun tosiaan niin kuin Ville kertoi tuossa aiemmin, kun hän on aloittanut, niin pleikka ykkösellä on menty ja ihan ohjaimella itsekin aikanaan pleikka kakkosella ja ohjaimella aloiteltiin. Sulla on ollut siellä heti pelit ja vehkeet. RPR:stä sä oot tietysti kanssa ollut aktiivinen pätkäntekijä ja puhutaan siitä kohta lisää, mutta mites muu RPR-toiminta? Ootko ollut kilpailuissa kovin aktiivinen ja onko sieltä tullut jotain menestyksiä tai muistoja? No siis on mä aika aktiivisesti ajanut tommosia pikkukisoja, mitä tuot sattuu onnanista löytymään. En ole hirveästi ajanut mitään tommosia isoja sarjoja. Ajoin sen FRC-sarjan, mutta siinä oli aika tommonen vaihtelevalla menestyksellä. Niin oli. Onko ideaa nytten ajaa esimerkiksi kohta käynnistyvää ITR 3. kautta? En ole oikein perättynyt yhtään noihin sarjoihin, mitä nyt on tulossa. No niin. Kuuntelet kuule meidän podcastia ja mä luulen, että seuraavan jakson jälkeen kaikki tietää, mikä on ITR:n tulevan kauden meininki. Muita ajo- tai simupelihistorioita onko? Vai onko se ollut aina vaan RPR se, mitä on pelailtu ja ajeltu? No pelailimme jossain vaiheessa VRC-pelejä. Aika pikkusena. Ja sitten Dirttejä on tullut pelailtua. Dirtrallia ja Dirtralli 2.0. No niin. Onko ne koskaan saanut sitä samanlaista huomioa kuin RPR, vai onko ne vaan ollut just sellaista pelailua ja RPR on sitten ajettu vähän enempi niin kuin tosissaan? Kyllä, mä dirttiä jossain vaiheessa aika paljon ajoin kilpaa ja taas sarjoja ajoin sielläkin. Okei. Eli rallipelit on ollut lähellä. Onko mitään
simulaattoreita tai tämmöisiä tullut kokeiltua ikinä? Ajan mä jonkun verran assetta karsaa, sitä mä oon nyt pari vuotta ajellut välillä. Monipuolisuutta löytyy sielläkin ja se ei jää tuo sun ajeluharrastaminen vaan sitten simulaattoreihin, nimittäin ilmeisesti löytyy jonkin verran jo ihan oikean elämän moottoriurheiluhistoriaakin nuoresta iästä huolimatta. Joo, mä aloitin 6-vuotiaana karttingin. Mä oon siitä saakka ollut moottoriurheilussa mukaan niin kuin itse kuskina. Sitten 9-vuotiaasta asti mä oon ajanut kunnon autoilla. Niin, kunnon auto tarkoittaa tässä tapauksessa siis koppiautoa. Joo. Nyt mä ajelen semmoisella fakuksella V1600. Me oltiin itse asiassa molemmat tänään täällä olevat juontajat katsomassa silloin täällä Korpilahdella, kun ajelit menemään. Oltiin joo, samassa paikkaa katsomassa. Kyllä, annettiin kannustusta Eskolle siellä. Karttingista alkoi ja sitten siirtyi kunnon autoihin, niin onko tällä hetkellä minkälainen tilanne ja suunnitelmat tuon kilpailun ja ajamisen suhteen? Ja osaatko sanoa yhtään mitään vaikka tulevaisuudesta, edes ensi vuosi, onko ensi vuodelle? Samat suunnitelmat kuin tällä hetkellä, että mennään tällä autolla vai onko jotain uutta tulossa? No ei ole uusista autoista mitään suunnitelmia, tarkoitus olisi tällä ajalla SM-sarjalla vielä pari vuotta. Noniin. Siellä vasta vuottana pärjätä hyvin. Jonkunlaista tuollaista suurta runkoa kuitenkin löytyy myös tulevaisuuden suunnitelmille. Onko nyt kun olet päässyt kilpailemaan jo pitkän aikaa myös oikean elämän puolella, niin onko sieltä jotain menestyksiä tai mahdollisesti hauskoja hyviä tarinoita, mitä haluat tässä vielä mainita? No hauskojahan ne kaikki kisat on ollut, mutta aika vaihtelevalla menestyksellä. Talvella oli Marttilassa vielä yhdessä sprintissä 3. Ja sitten muutamia hyviä pätkäaikoja tullut jossain, mutta joo. Kerrohan. SM kahdessa kiassa keskeyttänyt ulos jo, ja sitten Pohjanmaalla oli tekniikkamurheita. Ei oikein auto mennyt mihinkään. Varmasti kuuluu nuo ulosajokin tuohon. Tietysti kaikkien autourheilijoiden uraa, mutta tuossa vaiheessa varsinkin kun nuorena mennään. Niin onko, tai sehän mun piti tuossa vielä kysyä, että mikä se on se luokka? Voit sen kertoa tässä vielä kuulijoille, että minkälaisessa luokassa sinun ikäinen kaveri pääsee tällä hetkellä kilpailemaan Suomessa? No se on semmoinen nuorten V1600-luokka, missä jotain, niin tämä 1600 kuutio sillä vakioautoilla. Mihin on pistetty sitten vaan turvavarusteet. Mm. Ja miten siinä meni nämä ikärajat? Siinä vuonna, kun täyttää 15, niin pääsee sinne ajamaan. No niin. Ja onko näin, että kartanlukija ajaa sitten siirtymät, kuljettaja saa ajaa vaan pätkällä? Joo, kartanlukijan pitää olla täysikäinen ja säädä sitten siirtymäasuudetta kilpailuissa. Ei varmaan. Sitten sen suurempia kysymyksiä enää minun puolelta tässä vaiheessa. Päästään aloittamaan tuo itse pääteema tältä päivältä. Mutta onko jotain, mitä haluat vielä kertoa itsestäsi tai moottoriurheiluhistoriasta tai mitä vaan heille, ketkä nyt on sunkin touhuja seuraillut täällä suomalaisessa RPR-yhteisössä? Ei tunnetta mitään mieleen. No niin, päästään aloittamaan itse pääaihe, ja sehän meillä tänään on siis pätkän tekeminen RPR:ään, ja keskitytään tänään nimenomaan siihen pätkäprosessiin, pätkän tekoprosessiin, mistä se alkaa, mitä se sisältää, ja mihin sitten lopulta päättyy. Ja teemaa tarkastellaan ikään kuin kronologisesti, aloittaen pätkän valinnasta, ja päättäen pätkän julkaisemiseen, ja jos joku kokee, että jotain pätkänteollisia asioita jää nyt tässä käsittelemättä, niin älkää huoliko. Tästä aiheesta tullaan juttelemaan vielä toistamiseenkin. Kiitos runsaan kotimaisen pätkänteko-osaamisen. Emme voineet kaikkia kotimaisia pätkäntekijöitä saada tähän samaan jaksoon, niin tullaan varmasti juttelemaan näistä aiheista joskus vielä lisää. Mutta kysytään vielä ennen varsinaisen pätkäntekojuttelun alkua meidän vierailtamme, että miten he ovat aikanaan päätyneet pätkänteon pariin. Ja jatketaan vaikka samalla järjestyksellä, eli kertooko Ville sieltä ensin, että jos muistaa,
mistä ja milloin kaikki aikanaan alkoi pätkänteon suhteen? Joo, en varsinaisesti sitä syytä muista tai mitenkä siihen päädyin niin kuin aloittamaan, mutta siitä ei montaa vuotta ole, kun siis käytännössä ensimmäinen, minkä tein, oli Pyskälää ykkönen. Mm. Tässä on itse asiassa meikäläinen muistaa, Vileska, muistaakseni kysyit multa, mä olin jotain omia projekteja kokeillut tehdä ja kysyit multa muistaakseni linkkiä sinne PTPn sivulle tai jotakin, jotenkin vastaavasti se tarina meni. Joo, mutta jos lähdetään vähän kauempaa liikkeelle tavallaan, niin mulla itselläni tavallaan aina on kiinnostanut kaikki nuo tuommoiset strategiapelit, esimerkiksi nämä kaupungin rakentelut ja tämmöiset, niin kuin, tämän tyyppiset peligenre. Ja sitä kautta tavallaan niin kuin tämä tämmöinen pätkän tekee ihan vähän samaa tyylistä hommaa, mutta nyt se tehdäänkin vaan sitten täysin niin kuin tyhjästä kokonaan, eikä minkään pelin sisällä editorilla. Ja ehkä vähän isomman ongelmamäärän kautta kuin pelaamalla jotain strategiapeliä. Joo, todellakin, että mennään vähän niin kuin seuraavalle tasolle siinä koko hommassa. Ja, mutta PTPn kautta liikkeelle ja käytännössä siitä niin Myskälä ykkönen on ollut niin kuin se ensimmäinen semmoinen oikea projekti, mitä niin kuin on lähtenyt tekemään ja niin kuin kunnolla voisi sanoa, että ajettava pätkä. Ja vuosi oli silloin, muistatko, kun tämä projekti alkoi, niin mikä? Alku on saattanut olla 2018, mutta pätkähän tuli 2019 jossain vaiheessa julkaisuun. Kyllä vain, eli sieltä on muutama vuosi sitten Villen pätkäntekotouhut alkanut. Ja mitenkä sitten Esko? Milloin ja mistä alkoi tämä pätkäntekotouhu? Ja muistatko, mistä sait ylipäätään idean tai ajatuksen, että tehdäänpä pätkä RPR? No pari vuotta sitten mä tämän sovelluksen näin, että pystyy tehdä pätkiä RPR. Ja sitten mä oon ajatellut, että olisi hienoa nähdä just tämmöisiä pätkiä, mitä itse ajanut. Ja olen ollut katsomassa, että semmoisia olisi hienoa, kun pääsi pelissä ajamaan. Niin sitten siitä mä innostuin ja aloin pätkiä tekemään. Noin, se oli niin kuin kirjaimellisesti tuumasta toimeen. Mikä oli Eskolla ensimmäinen pätkä, jonka teit? Se taisi olla semmoinen fiktiivinen pätkä. Alakesselin perä oli sen pätkän nimi silloin. Niin. Siitä on nyt tullut uusikin versio jossain vaiheessa, mutta se oli silloin tosi alkeinen. Mistä Hyvinkään vauhtipuisto realistinen pyöritys, sen mä tein jossain vaiheessa. Edettiinkö? Muistatko, kuinka kauan siitä on, kun ensimmäisiä pätkiä teit? Olisiko se ollut 2019 syksyä? Noniin. Tekemään. Jotakuinkin samoihin aikoihin olette aloitellut pätkien tekemisen, ja yksi kysymys Eskolle, mikä tässä vaiheessa pitää muistaa kysyä, kun ajaa Eskon tekemän pätkän RPR:ssä ja sitä pätkää ladataan, niin latausruudulla sekä myöskin sitten pätkällä pätkän tien näissä tienvarsimainoksissa, bannereissa, miksikä näitä sanokaan, niin näkyy tämmöinen tiimi kuin Tango Team. Niin kerrohan meille tässä vaiheessa vielä, että mikä on Tango Team? No se on iskän perustama rallitiimi joskus 20 vuotta sitten suunnilleen. No niin. Se saa sitten näkyvyyttä myös RPR:n puolella. Joo. Olen kokeillut sinne saada vähän lisää yleisöä. No niin. Sitten. Ei varmaan auta, kun lähtee käymään läpi. Ja jotta pätkää voisi tehdä. Sanotaan nyt tässä vaiheessa, että minä en ole minkäännäköinen pätkäntekijä. Mä en ymmärrä tästä mitään. Niin mä voin kysyä ihan hölmöä tai jättää kysymättäkin jotain, mutta kaikesta ei voi kaikkea tietää, sen takia meillä on täällä hyvät vieraat tänään. Ja tämän välispiikin jälkeen aloitetaan itse aihe. Eli jotta pätkän voi tehdä, niin täytyy tietysti olla jonkunlainen kone, jolla se tehdään, jonkunlaiset ohjelmistot ja myös jonkunlaiset taidot sillä henkilöllä, kuka pätkää tekee, jotta näiden ohjelmistojen käyttäminen onnistuu. Ja myös, jotta siitä pätkästä tulee hyvän näköinen, pitää tietää,
minkälainen on hyvänlainen pätkä RPR:ssä, niin aloitetaan vaikka ihan tuosta ATK-puolesta, eli vaatiiko pätkän tekeminen jotain erityistä tietokoneelta, vai pärjääkö ihan perussysteemeillä? Pärjää ihan normaali tietokoneella oikeastaan, ainakin alkuun. Se oli sieltä lyhyt ja ytimekäs vastaus tähän. Ja miten sitten ohjelmistot? Minkälaista kaikkea ohjelmaa ja sovellusta tarvii, jotta pätkän voi tehdä RPR:n? Mä oon nyt ainakin pärjännyt ihan vaan Bob Track Builderilla ja Gimpillä. Ja sitten SketchUpilla on tehnyt jotain näitä objekteja. Oliko Villellä jotain lisättävää? Joo, hyvin pitkälti se mullakin ollut aikanaan niin kuin ensimmäinen niin kuin ohjelmapaketti, millä on menty. SketchUp on siitä hyvä aloittelija 3D-softa, kun se on tosi yksinkertainen käyttäjä. Ja sillä on tehnyt itsekin ensimmäiset 3D-mallit. Ja Gimp on taas hyvä kuvankäsittely ongelma perus, niin ilmanen ja sitten kuitenkin riittävän laaja, että sillä pystyy tekemään kaikki, mitä tarvii tehdä. Kyllä, ja sen verran helppo käyttää, että jopa minä sillä selviän pääntösäätöisesti ilman ongelmia. Mainitaan sekin, tuolla on meidän kommentteihin tullutkin eräältä asiantuntevalta henkilöltä, että BTB, lyhenne, jota tässä paljon varmasti käytetään, niin tulee sanoista Bob's Track Builder, eli tämä pätkäntekoohjelma, millä näitä pätkiä tehdään, ja kun pätkä on tehty tällä kyseisellä pätkäntekoohjelmalla, niin siitä puhutaan sitten BTP-pätkänä. Mites sitten, käydään sekin tässä nyt vielä läpi. Nyt on ollut tuo kuvankäsittelyohjelma, 3D-ohjelma ja tämä BTP-ohjelma, niin näillä saa tehtyä BTP-pätkän. Mitä se vaatii, jos haluttaisiin tehdä NS-originaalimuodon pätkä tähän niin kuin ohjelmistorepertuariin lisää? Osaako jompikumpi vastata? Joo, no siis käytännössä edelleenkin tarvitaan se niin kuin grafiikkaohjelmakimppi ja sitten edelleen yleensä Blenderiin siirrytään siitä sitten. Eli 3D-softa ilmanen. Ja sitten tällä hetkellä, kun sitä lähdetään sieltä siirtämään sitä pätkää, niin RPR, niin sitten tarvii olla tämmöinen Wallaby-niminen softa, millä tällä hetkellä ainut keino siirtää niin kuin originaaliformaatti. Eli jollain tämmöisellä pätkäntekoohjelmalla, vaikka sitten Bob's Track Builderilla tehdään se pätkä, tien profiili, ilmeisesti ympäristö, kaikki tällainen. Ei. Eli Bob's Track Builder jää kokonaan pois siitä välistä. Eli suoraan voidaan tehdä Blenderillä se koko pätkä. Okei. Ja sen jälkeen siirrellä. No niin. Se selventi jo sitten jonkun verran. Ja otetaan pieni kertaus tuohon vielä kuitenkin noista ohjelmistosta, koska näköjään oli itsekin jo ihan pihalla. Eli joku ohjelma tarvitaan, millä tehdään se itse pätkä, tieprofiili ja kaikki nämä asiat. Ja sitten sen kylkeen tarvitaan joku, onko sitten tämmöinen 3D-ohjelma, millä tehdään näitä objekteja, eli puita, kiviä, patsoja, mitä taloja sinne halutaankaan pätkän varten laittaa, ja käsitelläänkö näitä objekteja sitten tällä kuvankäsittelyohjelmalla? Tarvitaanko sitä siihen? Käytännössä kuvankäsittelyohjelmalla tehdään ne tekstuurit, mitkä on, eli tienpinta, nurmikko. Niin, seinä, se niin kuin maalipinta tai kuvio ja puiden niin kuin värit ja kaikki tämmöinen. Okay. Ja siinä on sitten vähän eroja, että justiinsa, jos tehdään BTP-pätkää, niin silloin se maa ja niin kuin tielinjat ja tämmöiset tehdään siinä BTP:ssä, mikä samalla hoitaa sitten sen siirtämisen sinne Burnsiin. Okay. Mutta sitten jos tehdään originaaliformaattia, niin sitten Blenderillä tehdään tavallaan se koko pätkän 3D-malli, eli myös ne tiet ja kaikki. Ja sitten siirretään sinne Wallaby,
missä tehdään vielä viimeiset niin kuin fysiikkaan liittyvät fiksaukset ja sitten sieltä sitten Burnsi. No niin. Itse jotakuinkin ymmärsin, toivottavasti myös muutkin. Ei se periaatteessa innen mahdottomalta kuulosta, mutta totta kai kun ei ole ikinä itse tehnyt, niin pitää oikein ajatuksen kanssa kuunnella. Mutta joka tapauksessa muutama ohjelmisto, ei mitään ihmeellistä tietokonetta tarvii. Miten sitten nämä taidot? Minkälaisia taitoja pitää olla henkilöllä, kuka rupeaa tekemään RPR-pätkää? Tietysti näitä ohjelmistoja pitää osata käyttää, mutta onko sitten jotain muita? Niin kun pitää tietysti ymmärtää, minkälainen on hyvä pätkä ja varmaan jonkun verran ylipäätään rallista on ymmärrettävä, kun ruvetaan pätkää tekemään rallisimulaattoriin. Joo, no siis, että tekee pätkän ja tekee hyvän pätkän, niin siinä on vielä niin kuin, eri vaatimustasot tietysti siihen, että mitä siihen vaaditaan. Että jos puhutaan esimerkiksi mun ensimmäistä pätkistä, niin kaikki objektit, tekstuurit oli käytännössä niin kuin jonkun muun tekemiä. Jolloin niin kuin se mun homma oli enemmän vaan sitä, että mä tein sen tiemallia tällä. Ja sitten niin kuin, eli pääsin aika paljon helpommalla niissä, kun ei tarvinnut tehdä itse esimerkiksi puita. Jos puhutaan Pyskälä ykkösestä, niin siellä on puut ja kaikki niin kuin valmiista. X-Packista puhutaan, niin tämmöisestä valmista niin kuin kansiosta, mitä on saatavilla. Mites miltä tuntui Eskolta, kun alkoi silloin tekemään pätkää? Tuntuiko se vaikealta? Tuntuiko se, että siihen tarvii jotain sellaisia taitoja, mitä itsellä ei vielä siinä hetkessä ollut? Siis kyllä se niin kuin peruspätkän teko BTP:llä, niin sen nappi aika nopeasti. Kokeili vaan paljon kaikkea uutta. Sitten siinä sitä alkaa oppimaan. Mutta sitten just kun alkoi kiinnostumaan noista yleisöistä, noin tekemään omaa yleisöä, niin siinä oli alussa vähän semmoista epätietoisuutta, mutta kyllä sekin sitten nopeasti alkoi sujumaan. Kannattaa kaikkien joskus ajella vaikka ihan silleen hissukseen ja katsella vähän niitä yleisöjä siellä Eskon pätkillä, siellä hyviä hahmoja. Mistä nämä otetaan nämä hahmot? Onko ne vaan jostain internetin syövereistäkö, vai mistä nämä hahmot sinne keksitään? No siis aika usein mä oon, kun mä oon ollut ralleissa, niin mä siellä kuvailen yleisöryhmiä. Ja sitten niistä teen. Ja sitten ainakin alussa mä käytin paljon valmiita yleisöryhmiä, mitä oli yleisissä päkeissä. No kyllä. Se vähän lieventää sitä harmitusta, jos ajaa uloskin, kun sattuu ajaa suoraan jonkun hyvännäköisen yleisöryhmän eteen. Mutta joo, semmoisia asioita vaaditaan ennen kuin voidaan pätkää rupea tekemään. Ja sitten kun ruvetaan siihen sen pätkäntekohommiin, niin jostain se alkaa. Jostain syntyy idea tai tarve tehdä nimenomaan tietty pätkä. Osaatteko te sanoa, että miten se syntyy se idea? Miten te valitsette, että okei, tossa on tommonen tie, että tosta mä haluan tehdä pätkän RPR:n, tai sitten jos on fiktiivinen pätkä, niin mistä te repäsette sen idean? Että tehdäänpäs tämmönen. No siis fiktiivisissä pätkissä mä oon vaan ottanut jonkun hyvännäköisen tien, missä sopivat korkeuskäyrät ja mutkat. Sitten mä oon alkanut vaan tekemään sitä pätkää, katon vähän minkälainen sitten tulee. Se on just mukava fiktiivisessä pätkissä, kun siinä on semmoinen vapaus. Niin, mä menisin just sanoa, että jos sä teet fiktiivisen pätkän, että vaikka sulla on siinä pohjana joku oikean elämän tie, niin ilmeisesti sä voit sit siellä vähän joustaa ja keksiä sinne ehkä vähän jotain lisää tai ottaa jotain juttuja pois. Joo, no siis en mä oikeastaan niistä fiktiivistä ole tehnyt yhtään niin kuin realistisia. Siinä on se tiepohja, mutta en mä sitäkään edes silleen mieti yhtään. Mä välillä muokkailen ja välillä pidän samana. Ympäristö on ihan täysin fiktiivinen. Periaatteessahan tuossa on niin kuin ajatuksen tasolla, ainakin mun mielestä tulee mieleen sille, että tuossa on myös sinällään riski, jos joku rupeaa vaan keksiä jotain pätkiä päästä. Että mitä siitä nyt tulee, meneekö ihan överiksi? Mutta pakko sanoa, että esimerkiksi, no oikeastaan kaikki ne fiktiiviset pätkät, mitä nyt on Eskon tuotoksia ajanut,
mitkä on tuonne RSF-pluginin onlinein päässyt, niin on kyllä erittäin hyviä ja silleen realistisia, että ei tule missään nimessä semmoinen olo, että tässä olisi nyt niin kuin jotain överiä tai että olisi mennyt ihan niin kuin yli tämä touhu, vaan ihan niin kuin täysin voisi uskoa, että sellainen tie on oikeassa elämässä ja se tie olisi myös ollut ralli käytössä. Joo, ja en tiedä miten Esko tekee tavallaan noita, mutta mullahan itsellä jos tee niin kuin fiktiivistä pätkää, missä on niin kuin kuitenkin oikea tielinja pohjalla, niin saatan tehdä tarkoituksella sinne niitä korkeuseroja vähän enemmän kuin mitä sinä on siinä niin sanotusti oikeassa tiessä, että se olisi niin kuin taas mukavempi ajettava. Joo, itsekin olen paikotella tehnyt samalla lailla, korostanut jotain nyppyä ja sitten joskus on tehnyt jotain ihan uusiakin ylityksiä. Osaako Ville vastata siihen? Se on varmaan tietysti vähän vaikea kysymys, mutta että mistä se niin tulee se idea aina tehdä joku pätkä? Onko se vaan, että toi on niin kuin hyvännäköinen tie, etteenpäs ton, vai onko sitten ajatuksessa joku niin kuin pitkältä ajalta, että ei hitsi siellä olisi semmoinen legendaarinen pätkä tai tie, että sen mä haluaisin joskus tehdä, ja sitten kun siihen löytyy se aika tai innostun, niin sitten aletaan tekemään. No noita fiktiivisiä tavallaan, niin ottanut vaan jonkun, mikä on tavallaan tuntunut niin kuin hyvältä tiepohjalta ja ottanut siihen niin kuin pohjaksi. Mutta nykyään varsinkin sitten, kun esimerkiksi nyt tänä kesänä on aika paljon kuvaillut tuossa noita oikeita pätkiä, niin se vaikuttaa ihan suoraan, että kuinka kaukana ne on, koska mulla menee aina sitten matkaa aikaa ja tälleen. Siinä olikin vielä, päästiin jo vähän näihin seuraaviin asioihin, mitä oli tässä pätkän valintahommissa, että mitkä kaikki on semmoisia tekijöitä, mitkä siihen vaikuttaa. Tietysti tuo, että kuinka kaukana se on itsestään, jos haluaa sinne mennä kuvailemaan, mutta onko sitten esimerkiksi, miltä se pätkä näyttää visuaalisesti, vaikuttaako se valinta, että jos siellä on hirveästi taloja ja kaikkea objekteja, mitä pitäisi tehdä, niin tuleeko siinä helposti semmoinen fiilis, että ei jaksa, että tehdään joku ton asian kannalta helpompi pätkä. Ja miten sitten esimerkiksi pätkän pituus, onko se kovin merkittävä tekijä, jos tehdään joku realistinen pätkä. Ja sitten pätkän historiaa ja mainetta, että ruvetaanko mieluummin tekemään jotain kylärallin pätkää vai sitten esimerkiksi urjaa, joka on tunnettu pätkä ihan maailmanlaajuisesti. No siis kyllähän se vaikuttaa se pätkän maine, just että onko se joku tunnettu pätkä vaihtoehtoja pikkukylärallista. Ja sitten itse sanoin tämänkin jutun jo, mutta siis se, että onko sitä vaikka itse ajanut jossain kisassa tai treenissä. Niin. Sitä voi tehdä pelinsäkin. Voin kuvitella, että se on aika vahva semmoinen boosteri sille, että ton pätkän mä haluan tehdä, kun sitä on itse ajanut. Mut miten ja mitä noista muista sanoit justiinsa, niin että jos on hirveästi taloja ja tolleet on hankala tehdä, niin no pitäisi olla Aleksi varmaan kommentoimassa, niin toi Harjuhan oli ihan unelman valinta siihen. Siellä on muuta olekaan kuin niitä taloja. Mutta Aleksi tietysti tehnyt siellä hienoa työtä, että ne on oikeasti kaikki kohta tehty. Taitaa kyllä ollakin. Kyllä. Vaikea. Niin. Joo, ja sitten totta kai toi maine, ja varsinkin itse kun on vähän vähemmän kiertänyt niin kuin kansallisia ralleja, niin sitten noi niin kuin Nesterallissa olleet pätkät, niin totta kaihan ne on niin kuin semmoisia, kun ne on kuuluisia kuitenkin. Sillä lailla kiinnostaa. Ja sitten yksi, mikä vielä vaikuttaa, niin että onko sitä tehty jo aikaisemmin tietysti. Elikkä niin, totta. Hyvä pointti. Onkin aika monia pätkiä tehty jo. Ei viiti tehdä sitten toista kertaa, että semmoiseen lähtee nokitteluun. Otetaan vielä tähän yksi kysymys, eli tuo pätkän pituus, onko siinä jotain sellaista NS-kipurajaa, minkä yli ei mielellään mentäisi, vai riippuuko se tavallaan aika, mitä siihen pitää käyttää just paljon enemmän niistä objekteista, eikä niinkään siitä itse pätkän pituudesta? No siis kyllä se tietty vaikuttaa, että jos on vaikka 15 kilsanen pätkä ja 10 kilsanen, niin kyllä meillä on 10 kilsanen täällä. Ja sitten just ne objektit, joissa on hirveästi taloja, niin mieluummin jotain semmoisen, missä ei hirveästi niitä ole. Kun mä en ole ainakaan itse taloja tehnyt,
ainakaan montaa, muutaman pikkurakennuksen on tehty, mutta siellä ei ole hirveästi mulla valikoimassa suomalaisia taloja. Mm. Jep. Pätkä ehkä on... Tälle... No itsekin osallistun tähän keskusteluun taas vaihtoehto. Tervetuloa. Ehkä tuota, itse kun niinku enemmän niinku ajanut tuota, niitä pätkiä ja ollut testailemassa, niin helposti sitä niinku itse voisi antaa semmoista kritiikkiä, että tämä on, niinku, että on niinku kauhean lyhyt pätkä ja tällä tavalla, mutta totta kai eihän se nyt ole mitenkään niinku helppoa tuota, tehdä semmoista pitkää pätkää, kun tulee niinku ongelmia sen suorituskyvyn ja kaikkien tämmöisten kanssa, niin kyllä niinku ymmärtää sen syy, että minkä takia se niiden uusien pätkien keskipituus on niinku verrattuna niinku esimerkiksi oikeisiin ralleihin niin huomattavasti alhaisempi. Niin ja kyllähän se tommoinen lyhyempi pätkä onneksi toimii tämmöisessä simulaattorissa ja varsinkin online-kilpailussa paremmin verrattuna mitä toimisi, jos oikeassa elämässä kaikki pätkät olisi siellä 4 ja 6 kilometriä. Mutta joo, itsekin on siihen ajatukseen välillä törmännyt, että miksi tämä on näin lyhyt. Mutta se johtuu myös paljolti siitä, muun muassa nyt Team Sumpun hommissa olin tuossa ja tein nuotit yhteen tulevaan Eskon pätkään, niin tuli semmoinen ajatus, että miksi tämä nyt tähän jo loppui. Mutta se johtuu myös siitä, että se oli niin hyvä se pätkä. Tavallaan uppoutui siihen, että oottivat lisää, että mitä tulee seuraavaksi. Ei, nyt se loppukin jo. Nehän on myös, se on myös hyvän pätkän merkki, että tuntuu siltä, että oli ihan liian lyhyt. Tekisi mieli ajaa lisää. Mutta joo, inspiraatiot ja pätkävalinnat, mitkä siihen vaikuttaa, on nyt käsitelty. Ja jonkunlainen pätkä on sieltä sitten valittu, niin olettaisin, että sitten alkaa vähän tämmöinen materiaalien hankinta. Eli mistä nämä kaikki haalitaan ja mitä siihen kuuluu, mitä kaikkea materiaalia tarvii. Valokuvia, kenties maanmittausdataa, inkaaria kyseiseltä pätkällä. Niin kuin Vileska sanoi, käydään itse kuvaamassa niitä pätkiä. Ja molemmat on ottanut sen jo puheeksi, että on jo tehtyjä materiaalia, mitä voi sitten ilmeisesti tälleen niin kuin ns. Vapaasti hyödyntää. Ja tietysti se itse tehdään niitä materiaaleja myös. Kertokaa vähän tästä. No siis mä oon just siinä kun pätkiä teen, niin otan mallia osa inkar-videoista, mitä löytyy YouTubesta. Mm. Ja sitten joskus otan myös omista inkareista. Ja sitten välillä mapsia autosta. Siitä saa helposti katsoa ympärille. Sen saa hyvin tehtyä. Mm. Omia kuvausreissuja ei luonnollistikaan varmaan hirveästi tuu, kun ei vielä ajokorttia löydy. Joo, ei semmosia, mutta sitten just jos ollaan matkalla ihan minne vaan ja siinä tulee matkalla tai hienoja taloja, niin mä saan ottaa sitä kuvaa ja laitan sen sitten peliin. Onko semmoinen olo, että sit kun on korttia pääsee liikkeelle, niin et niin kuin haluisit käydä kuvaa vai tarvitseis niitä omia kuvausreissuja, koska ne onhan hyviä nuo sun pätkät jo nyt? No en mä tiedä, kyllä mä veikkaan, että mä aika hyvin pärjään näillä, mitä nyt silleesti. Jatketaan tästä suoraan Ville, että minkä takia sä käyt itse kuvaamassa? Mitä sä saat siitä lisää irti? No mä oon oikeastaan nyt ruvennut niin kuin myskäällä 3:sta lähtien silleen, että mulla näissä omissa pätkissä on täysin niin kuin itse kumavat, tai itse tehdyt niin kuin tekstuurit ja kaikki. Mm. Eli mulla ei ole ollut siellä niin kuin muilta lainattua sisältöä. Pyskällä 3.4. niin olikohan, että katsojien ne 3D-mallit on niin kuin, alkuperäisiä RPR-katsojia. Mutta niissäkin toki on niin kuin omat tekstuurit sitten päällä. Mm. Mutta muuten mulla on niin kuin täysin omaa niin kuin tuotantoa kaikki. Ja nyt sitten kuvausreissuilla lähinnä, mitä on kuvailun, niin tienpintoja, että saan erilaisia niin ihan droneilla, siis ilmasta. Mm. Ja se on niin kuin se iso, mitä sieltä nyt haetaan. Ainakin just jatkaa tuossa, että minkälaista välineistöä se vaatii, jotta
sieltä kuvausreissuilta saatava materiaali oikeasti käyttökelpoista, niin drone se nyt ei välttämättä vaari, mutta on ilmeisen hyödyllinen apuväline. No, on se noihin tienpintoihin ja sitten kaikkien niin kuin ylipäätänsä niin kuin, siis maanpintojen kuvaamiseen, niin saa suoraan ylhäältä päin, niin se on käyttökelpoisempaa, helpommin. Onko tullut äkäisiä maanomistajia tai vastaavia? Anteeksi, puhuin siellä Eskon päin, mutta kysytään tämä tästä nyt vielä samaan putkeen kuvausreissuihin liittyen. Onko tullut mitään ongelmia? Ihmiset ei tykkää, kun siellä kuvailee heidän maillaan. Ei ole tullut mitään. Totta kai koitan valita sille aina ne paikat, että en nyt kuvaa missään niin kuin enenkään pihapiirin lähellä, niin kuin se tietysti kuuluu tehdäkin. Nyt oliko siellä Eskolla jotain? Niin, mäkin sen verran korjaan vielä, että mäkin nyt olen alkanut tekemään omia tietekstureita ja tämmöisiä. Mäkin sain just iso dronen, niin sillä on hyvä kuvailla niitä. Noniin. Mutta ainakin siinä uudella pätkällä mensi just isot teet nuotit, niin siellä oli nyt käytössä uusia tekstureita. No. On muuten semmoinen pätkä, että suosittelen odottamaan sitä innolla. Joo, kiva jos tykkäät. On. Hieno pätkä ja tosi luonteikas pätkä, mutta se ei ollut taas tämän podcastin aihe varsinaisesti. Maanmittausdata. Tiedän, että jotkut pätkentekijät käyttää sitä. Oletteko te käyttäneet maanmittausdataa? Kyllä. Mites Esko? Ei. No niin. Onko se kuinka helposti tämmöinen maanmittausdata saatavilla? Ja mitä siitä sitten niin kuin haetaan siitä datasta? No siis senhän saa ilmaiseksi maanmittauslaitoksen tietokannasta niin haettua aina ne mitä alueita haluaa ja siis käytännössä koko niin kuin maaston pystyy laittamaan sille. Nyt on vielä pikkusen epäselvää, että riittääkö se tarkkuus niin kuin tienpinnaan. Että voiko sitä käyttää tienpinnassa suoraan? Tuli tässä vaiheessa mieleen, kun sanoit tuon maanmittauslaitoksen, että laitan sitten, kun tämä lähetys tulee YouTubeen, niin jakson sinne kuvaukseen linkkejä näihin eri asioihin, mistä tässä puhutaan, eli mistä voi ladata mahdollisesti vaikka tuon PTP-ohjelman, GIMPin, maanmittauslaitoksen datat ja kaikki nämä. Käyn ne vielä vaikka sitten tuossa läpi, kun lähetys loppuun, saadaan sinne kunnon linkit, niin jos joku nyt tästä innostuu, että haluaa liittyä kotimaisten pätkentekijöiden kasvavaan, osaavaan joukkoon, niin se voi sieltä sitten käydä katselemassa linkit. Sitten vähän vielä näistä jo tehdyistä materiaaleista, eli molemmat on tuossa sanonut, että olette hyödyntänyt jo olemassa olevia materiaaleja, niin mitä nämä on, mistä nämä löytää ja onko ne kaikille jaoissa vai pitääkö pyytää pääsyä näihin materiaaleihin ja kuka siellä antaa sen luvan näihin ja mikä juttu tämä on? No, ne X-pakit, mitä käytetään tuossa PTP:ssä, niin niitä on, eli jos on semmoisena jaossa se paketti, missä ne on, niin ne materiaalit muut, niin silloin se on vapaasti käytettävissä. Niitä nykyään liikkuu mun käsityksen mukaan aika vähän. Esko voi tarkentaa, jos ootko näillä. Tai siis ottanut muita käyttöön. Ainakin hyvin tutun näköisiä betonipaaleja oli Eskollakin käytössä jo näillä uusilla pätkillä. Joo, löysin silloin kun aloitin pätkeen tuohon ne Vileskan tekemät merkit ja leikkoyhteet löytyi tuolta netistä. Noin. Ne on vieläkin käytössä. Ollut hyviä. Eli jonkun verran jotain materiaaleja jo löytyy. Tässä on aina väli. Sitten jonkun verran semmoisia, että on vanhentuneita linkkejä ja kaikkea semmoista. Siitä on aina välillä ollut tuolla RPR:n someissa puhetta, että olisi tällainen, pistettäisiin pystyyn tämmöinen jonkunlainen yhteisö kaikille kotimaisille pätkäntekijöille, jotta sä voisit sitten hyödyntää toinen toisiaan ja jakaa objekteja ja tehdä yhteistyötä siltä saralta. Ja ei tarvitsisi aina joka puolelta erikseen etsiä, että mistä mä saisin ladata jotain ja jotain, vaan olisi joku yhteinen materiaalipankki. Saa nähdä, tuleeko semmoinen sitten joskus vielä ja onko siihen sitten halukkuutta. Joo, ja ainakin itse silloin kun aloittelin, niin oli nimenomaan se oli ongelma, että niin kuin mistä löytää
niin kuin suomalaisia materiaaleja. Mm. Eli Suomen luontoon sopivia niin kuin puita ja kasveja ja tommosia, että ne monet sitten, jos on eri maissa tehtyjä päkkejä, niin sitten ne kasvitkin on erilaisia. Niin, totta kai. Ei voi käyttää safarin tekstuureita Suomen tekstuuriin. Mä oon käyttänyt aika paljon puola päkin tätä aluskasvillisuutta. Se okay. On toiminut hyvin. Niin. Sitten mä oon tehnyt kasvillisuuttakin jotain omia muutamia kasveja. Mm. Niitä tulee sitten tulla vielä pätkille lisää. Teiltä tulikin yksi esimerkki, konkreettinen esimerkki tähän, että on joku esimerkiksi tämmöinen puolapäkki, missä sitten on puolan pätkiin liittyviä materiaaleja. Ja tämmöisiä sieltä sitten voi jostain internetistä löytää ja ilmeisesti vapaasti hyödyntää ilman, että siitä kukaan pahoittaa mielensä mistään tekijänoikeussyistä. Kyllä, ja muistaakseni pelin, niin kuin alkuperäisen pelin ne Iso-Britannian tekstuurit, ne on myöskin jonkunlaisessa julkisessa jaossa päkin kautta, että niitä pystyy myöskin käyttämään. Mm. Kyllä. Ja niinhän ne on Vyskälä 1-2, niin nehän on suoraan. Siinä ei taida paljon muita päkkejä ollakaan kuin se Iso-Britannian päkki. Eli jos puut on näyttänyt tutuilta ja puupinot, niin siinä varmaan ihan hyvä syy. Kyllä. Ja semmoinen fiilis itsellä, että joku tuohon pitäisi tehdä, jonkun pitäisi ryhdistäytyä. Tehdä semmoinen yhteinen datapankki. Semmoinen fiilis tästä tulee, että niitä vähän hajalla on siellä tiellä. Saattaa löytyä ja saattaa olla linkki vanhentunut. Saa nähdä, kenties joku joskus. Minä se tuskin olen. Sitten on materiaalia hankittu ja pätkät valittu, niin alkaa tämä varsinainen pätkän tekotyö, että aletaan luomaan sitä pätkää. Ihan, ei voi ehkä sanoa fyysisesti, mutta sinne ohjelmaan sitten, missä sitä tielinjaa ja kaikkea alkaa näkymään. Niin mistä asioista tämä varsinainen pätkän tekeminen aloitetaan? No ensinnäkin, että jos se materiaali, niin kuin esimerkiksi niitä valokuvia näitä on hankittu, niin se on aika iso homma sitten ruveta niin kuin muokkaamaan niitä valokuvia, eli varsinkin noiden kasvien osalta, niin se vaatii aika paljon kuvakäsittelyä, että niistä saadaan käyttökelpoisia. Eli ilmeisesti monesti on vielä semmoinen kuvankäsittely show siinä edessä, ennen kuin päästään niitä minnekään asettelemaan. Kyllä, ja monesti aika tuskainen tie, että jos ei ole tasainen tausta, niin sieltä kun pitäisi saada se kasvi irti sitä kuvasta niin sanotusti, niin se tausta poistettua, niin hankalaa välille. Uskon, on ollut itselleni joskus ihan tarpeeksi tekemistä irrottaa jokin tarra jonkun auton maalauksesta, missä ei ole ollut terälehtiä sun muita. Mutta kun on saatu materiaalit siihen kuntoon, että niitä voidaan käyttää, niin mistä esimerkiksi Esko aloittaa sen pätkän? Onko siinä joku asia, minkä sä teet aina ensin, vaikka mä en tiedä tästä mitään, mutta esimerkiksi sen tie profiilin sinne, tehdäänkö se eka vai mitä siinä tehdään, kun sitä pätkää aletaan? Tekeen siinä vai joo, sitä saadaan niin kuin näkyviin? Ja ensimmäisenä mä otan Mapsista tielinjan. Mm. Ja sitten exporttaan sen Bob Track Builderin ja sitten on siitä tekemään. No niin. Onko se Villellä sama homma, eli siitä tielinjasta alkaa se varsinaisen pätkän tekeminen? Joo, tielinja on yksi vaihtoehto ja toinen sitten, jos mennään sinne Blenderin kautta, niin sitten se on ihan se laserdata, mikä otetaan sitä koko alueesta. Siinä saadaan siis tielinjan lisäksi myös kaikki, mitä siihen kuuluukaan. Mäet, kukkulat, kuopat, ojat, montut. Kyllä, ja sitten, mutta siitä se kuitenkin alkaa, että se tielinja aletaan siihen hahmottelemaan ensimmäisenä sen datan päälle. Ja sitten, miten se siitä jatkuu? Tehdäänkö tielinja ensin kokonaan valmiiksi? Miten te teette? Haluatteko tehdä esimerkiksi ensin sen koko tielinja valmiiksi, vai teettekö se niin kuin pikkupätkissä, että teillä on vaikka kilometrin matkan tielinjaa, sitten teette sen kilometrin muiltakin osin valmiiksi, sitten teette taas lisää tielinjaa, vai miten lähtee siitä sitten etenee?
No siis BTP exportaa se koko tieelin ja kerrallaan. Sitten aivan totta, siellä. Joo. Mm. Olipa hölmö kysymys. Välillä sitä pitää niinku korjailla jotain, just niitä, siihen tuotaan teräviä kulmia ja semmosia. Mm. Kyllä se aika lailla heti valmis tieden. Ja... Noniin. Sitten jos on vaikka joku metsäinen pätkä, niin mä saatan sinne laittaa jotain seka metsää koko pätkälle yhden napin painalluksella. Sitten se on helppo alkaa siitä muokkaamaan. Millaisia hommia siinä sitten on tämän lisäksi? Se nyt kuulosti aika helpolta se tielinja siihen ottaa kerralla, mutta mikä on se tavallaan, jos ajatellaan sitä, että nyt ollaan saatu kaikki hommat alkuun, on materiaalit ja muut, ja alkaa tämmöinen puurtamisvaihe, että sitä, että tehdään sitä perustyötä, mitä pätkän tekemiseen kuuluu, niin millaisia hommia siihen kuuluu? Ja mitkä siinä vie mahdollisesti eniten aikaa? Mitkä siinä on semmoisia isoja pääjuttuja, kun tehdään pätkää? No, se isoin vaihe on käytännössä, että jos ne kaikki materiaalit on valmiina, niin se on tehty jo. No niin, eli puurtamisvaihe on niin. Sille. Ja puurtamisvaihe on ennemmin se materiaalien käsittelyvaihe. Kyllä, mutta tavallaan siis kyllähän siihen tielinjaan ja semmoiseen, niin siihenkin saa käytettyä ja itsekin käytän aika paljon aikaa. Mm. Että se ei ole samanlainen koko sillä pätkällä matkalla, vaan että siellä on välillä on penkat korkeampia ja välillä on matalempia ja välillä on niinku tämmöinen pyöreämpi se tielin ja välillä taas tie on ihan tasainen ja sitten sisäkurveihin niitä kallistuksia ja tämmöisiä, niin siihen sitä sitten aikaa menee. Mm. Onko tuo semmoista, oli seuraavana kysymyksiä, että mitkä on mielekkäitä hommia ja mitkä ikäviä hommia, niin ainakin nyt Villen puheesta ajattelisin näin, että ne tekstuurien työstämiset on semmoisia ikäviä hommia ja ehkä sitten tämä tielinjan hiominen ja kallistuksen hakeminen ja vähän erilaisia ojeja sinne, niin näissä semmoisia mielekkäitä asioita tässä pätkän tekemisessä, onko näin? Joo, ja varsinkin silloin, jos tekee fiktiivistä pätkää, niin silloin saa itse tavallaan, ei tarvitse mistään katsoa sitä, vaan voi vaan niin kuin, tehdä niin kuin haluaa niitä möykkyjä ja kuoppia. Saa harjoittaa luovuutta. Kyllä. Mites Esko, onko siellä, mitkä on suosikkihommia tässä pätkän tekemisessä ja mitkä on semmoista pakkopullaa, että ne vaan on pakko tehdä? No siis varmaan just se fiktiivisessä pätkissä, kun pääsee vaan tekemään lisää erilaisia mutkia sinne ja pääsee ideoimaan sitä pätkää. Onko ikävät hommat sullakin sitten näitä tekstuurien käsittelyjä vai? Joo, varmaan. Niin. Entistä suuremmin sisälläni herää palo tehdä joku yhteinen tekstuuripankki, että helpottaisi tätä pätkäntekijöiden tuskaa. Missä vaiheessa, nyt kun sitä pätkää on siinä alettu tekemään ja tekstuurit on käsitelty ja tielinjat on siellä ja hiotaan tien kamppereita ja doserauksia ja sun muita, miksi niitä kutsutaan, niin missä vaiheessa siellä ajetaan ensimmäistä kertaa siellä pätkällä, ja missä vaiheessa sitä on tavallaan järkevää testata sitä pätkää ajamalla, että kuinka valmis kaiken pitää olla, että siellä kannattaa käyttää sitä aikaa siihen, että sitä käy jo ajamassa? No kyllä mä sitä käyn ehkä niin kuin parin kilometrin välein käyn kokeilemaan ehkä sitä pätkää, sen verran se toimii. Niin okei. Okay. Silloinkin, että se ei pelissä toimi jollainkaan, sitten tekee turhaa työtä. Niin, toi oli erittäin hyvä nosto sieltä, mitä itse en osannut edes kysyä, että siinä on tommonen aspekti. Kannattaa aina pikkumuokkausten jälkeen käydä koittamassa, että toimiihan nämä muokkaukset. Joo, ja sitten varsinkin niissä fiktiivisissä pätkissä, niin se aina ainakin itse testaa melko aikaisessa vaiheessa, että näkee, että onko se tielinja ylipäätänsä semmoinen niin kuin realistinen. Hyvä. Niin, realistinen ja sitten toisaalta niin kuin kiinnostava, jos voisi sanoa näin. Joskus mulla kävi silleen, että mä näin tekemään tämän pätkän, mä sitten varmaan 3 kilsaa tein, mutta sitten ajoin sitä ekaa kertaa, niin se olikin ihan hirveän nopea pätkä ja se oli tosi tylsää ajaa. Se on hyvä, että osaa olla myös itsekriittinen. Koska sekin on ihan totta, että ei. Meillä kuitenkin on RPR:ssä jo jonkun verran ihan semmosia tosi nopeita pätkiä, niin ei se ehkä ole paras lähtökohta tehdä pätkiä silleen, että ne sitten voi tulevatkin pätkät ajalla vaan kaasupotkut. Mieluummin tekee jotain, mitä ei ole. Näin mä tämän itse näen.
Yksi vielä tähän itse työvaiheeseen, mitä haluan kysyä, niin onko teillä ikinä motivaatiokoetuksella, että jääkö projekti usein tauolle ja tuntuu, että ei itse, että en mä jaksa tehdä tätä. Että se idea on ollut hyvä ja kiinnostava, asia on syttynyt, mutta sitten ei vaan jaksa millään tehdä sitä. Joo, kyllä. Tuttu tunne, miten se Eskolle? No ei, mun aika kovin usein semmoista ole tullut. No niin, vielä. Sä oot niin nuori vielä, kyllä sitten jossain vaiheessa alat kyllästymään. Toivottavasti ei. Ja toivottavasti Villenkin motivaatio pysyy mahdollisimman paljon korkealla. Yksi kysymys meille on tullut Copliner81, eli onko lähetyksen pätkäntekijöillä itsellään käytössä VR-laseja, ja tuleeko pätkiä testattua tekemisen aikana VR:llä? Ei ole itsellä käytössä semmoisia. Joo, ei ole mullakaan. Ja mitä itse olen julkaissut noita omia, niin niitä ei ole VR:llä testattu, mutta nyt esimerkiksi Harjun kanssa niin meillä on yksi ainakin, jolla on testaaja, jolla on sitten VR-lasi. Mm. Eli sen suhteen niin otettu huomioon myös tuo VR-lasi ja sen vaatima, että se vaatii kuitenkin sitten vähän koneelta ja tältä, että se toimii sulavasti. Mm. Puhutaan tuossa kohta lisää vielä itse pätkän testaamista, niin voidaan palata tähänkin. Mutta jos ajatellaan, että me ollaan saatu pätkä jotakuinkin tehtyä, on tämä puurtamisvaihe, motivaatio pulineen ja kaikkineen selvitetty, niin minkälaisia asioita hiotaan sitten, kun aletaan viimeistelemään pätkää, ja mitkä siellä on niitä asioita, mihin käytetään paljon aikaa, kun halutaan hioa ja viimeistellä, että joku näyttää oikein hyvältä? No mä varmaan just siinä vaiheessa alan takia niitä ojia ja penkkoja. Se kuuluu sun viimeistelyyn. Joo, aika lailla. Ja sitten yleisöä laitan yleisö aika viimeiseksi. Niin, okei. Mites Ville? No yleensä sitten ihan viimeisiä tavallaan sitten, mitä hiotaan, niin mitä on niin kuin huomattu testeissä, että joku ei toimikaan ihan niin kuin se pitäisi olla. Mm. Joku hyppy on liian jyrkkä tai sitten siellä on joku kuoppa, mikä niin kuin, mihin auto tökkää. Tai ojaan penkka, mikä ei, varsinkin talvipätkällä, että penkkaa, jos ei se toimi tavallaan silleen niin oikein. Voi kumpa kaikki pätkäntekijät olisivat viimeistelleet kaikki kivet niin, että niihin ei tökkäisi. Miten sitten, onko sellaisia yksityiskohtia, mitä haluaisi hioa ja aina parantaa, mutta se on vaan jollain tapaa loputun suo tai ei jaksaminen tai aika riitä? Tuleeko mitään semmoisia mieleen? Kyllä niitä on. Ei mitään tiettyä tuu mieleen. Mitäs Eskon? No, vai tuleeko? No siis ainahan voi hioa ja parantaa, ja Joona ja Aleksi kun kuuntelee, niin ne ainakin on samaa mieltä asiasta. Aina voisi koittaa jokaisen roskakorin ja hiekanjyvän laittaa kohilleen, mutta se ei vaan ole mahdollista. Niin jo. Itse mietin just, tai ehkä vähän mistä mä hain jonkinlaista pintaa tälle mun kysymykselle, kun itse tehnyt noita automaalauksia, niin sitten saattaa esim. Olla, että siinä on automodellissa joku kaari, ja sitten on todella vaikea saada joku vaikka sponsoritaran teksti menee sitä kaarta pitkin, niin se on ehkä semmoinen asia, missä mä en itse jaksa sitä, ja sitten ihan täysin hioa. Tuntuu, että ei vaan jaksa, antaa olla. Toki ne on vaan mun henkilökohtaisen käyttöön, että teille teidän pätkät tulee kaikkien käyttöön, niin kyllä sitä toivoisi, että siellä kaikki hiota. Onko Eskolla jotain yksityiskohtia, mitkä on vähän semmoisia, että ei meinaisi jaksaa aina laittaa kuntoon? No ei tuu mieleen mitään semmoista. Pikkuhiljaa mä parantelen aina välillä vähän kaikkea ja silleesti. Miten sitten viimeistelyvaiheessa varmaan kuuluu myös nämä kaikkien urien ja ajolinjojen piirtelyt ja kaivelut sinne, niin mikä itseäni kiinnostaa, niin käytetäänkö sinne jotain tiettyä, onko teillä joku tietty auto? Koska eri autoilla eri raideleveissä se luonnollisesti vaikuttaa siihen, minkälainen se ura on sitten siellä pätkällä, niin onko teillä joku tietty auto aina, mistä te otatte sen raideleveyden? No yleensä mä jään ihan R5 vaikka, ja sitten joskus R2 ja tommosille.
perusautoilla. Mm. Jollain modernilla autolla kuitenkin. Joo, en mä hirveästi hisseillä näitä testannut. Mm. Edes Ville, onko siellä? Niin, kerro vaan. Jossain urissa, niin se voi olla, että jos ne testaillaan nelivetosella, niin ne voi tuntua yhtäkkiä takavetosella vähän oudoilta. Niin, tätä mä just mietin, että siinä on. Ja sehän on ihan luonnollista, jos sä ajat vaikka MM-rallissa, Suomen MM-rallissa vetomiesluokkaa, niin ei se välttämättä ole se ura ihan justiinsa sitten sen MM-rallikaravaanin jäljiltä sitten. Onko Villellä joku tietty auto aina, millä nämä tehdään urat ja ajolinjat sinne? Ei ole sillä, että teen käytännössä ne urat sinne jo melko alkuvaiheessa, ja ne on sitten selvitys, mitä ne on. Mm. Sitten pätkäähän kuuluu aina myös nuotit. Tässä tapauksessa, kun RPR:stä puhutaan, koska nuotit tulee pätkän mukana, ja pätkien vakionuotit on varmaan yksi eniten kritisoitu asia RPR:ssä, mitä minä tiedän. Niin tämmöisten perusharrastajien toimesta, kuin sitten eritoten näiden pro-kuljettajien, jos heitä nyt tällaisiksi sanotaan, Sunine, Rovanperä, Christian Sulperi, keitä on käynyt ajamassa RPR ja striimannut, niin niillä menee täysin järkivälillä niihin nuotteihin. Kuka teidän pätkille tekee nuotit? Muiden puolestahan te ette nyt voi tietysti vastata, mutta miten teillä asialla laita nuottien suhteen? Yleensä mä oon tehnyt nuottia itse pätkinä, mutta nyt justiin sä, Tim Sumppu, sä teet nuotit sinne nyt tulevalle pätkälle. Mm. Siihen on varmaan jatkossa tulossa välillä apuja nuottihommiin. Joo. Onko se nuottihomma semmoinen, että siihen ei itse niin sitten haluaisi käyttää aina aikaa, jos siihen sitten pyytelee apuja, vai onko se, miksi sä pyydät siihen sitten apua? No siis se on joskus ihan kivaakin, mutta sitten joskus tykkää vaan silleen laittaa nuotit jollekin toiselle silleen, että tulee hyvä muidenkin mielestä. Niin totta. Ottaa siitä vähän sitä vastuusta itseltään pois, että joku muu on tehnyt ne nuotin, niin sitten se on ehkä todennäköisemmin. Tai siinä ainakin välttäisi, että sinne ei tule mitään semmoisia persoonallisia, tosi persoonallisia omia juttuja sinne nuotteihin. Varsinkin niin, se on vaikea nuotittaa omaa pätkää, mitä jo aikaisemmin ajanut paljon, sen osaa jakkovaa. Niin jo. Niin se helposti tulee liian nopeita nuotteja. Ja toki NS-ulkopuolisellakin nuotittajalla voi yhtä lailla olla näitä persoonallisia juttuja, mutta sitten jos on tämmöinen tiimi, niin kuin Team Sumppu on, niin siinä on yritetty oikein hakemalla hakea sellaista perusnuottia, mikä ei ole kenellekään täydellinen, mutta olisi kaikille semmoinen, että siitä pystyy jotenkin ajaa. Onko, mites Villellä nuottihommat? Kuka sun pätkille tekee nuotit? Teekö sä kans ite? Mä teen ite, joo, ja just samaan pyrkinyt, että se on tosi niin kuin yksinkertaiset ne nuotit. Mm. Että ei mitään niin kuin erikoisuuksia tyyliin mutkan suunta ja sitten matka seuraavaan mutkaan ja taas niin kuin tällä niin mennään. Ja sekin on hyvä muistaa. Niin. Niin, ja mä teen ainakin itse tuolla, mä en niin kuin vaiha kartturimoodia esimerkiksi ollenkaan, koska mä nuotitan, vaan mä teen Jannen skaalalla, ja sitten jos se ei jollekin käy, niin se varmaan tekee omat nuotit. Niin, ja samaa tuossa sekin on mun mielestä myös hyvä lähtökohta tuohon, kun tekee pätkälle NS-vakionuotit, ettei laita sinne hirveästi niitä erikoisuuksia, koska no okei, moni suomalainen iso osa ajaa varmasti joko Puuron modeilla tai Jannen modeilla, ja niissä menee aika nätisti yksi yhteen kaikki, mutta me ollaan vain yksi maa. On paljon muita maita, missä ajatellaan myös RPR, ja heillä saattaa olla ihan eri nuottimodit, niin sitten jos siellä on paljon vakionuoteissa tämmöisiä erikoisia lisämääreitä, niin ei ne toimi niillä toisilla ihmisillä, niin se ei silleen vakionuottina mun mielestä on niin järkevää, että hirveästi niitä lisämääreitä sinne laittaa. Mäkin olen käyttänyt sitä Janne-modia nuoteissa, on siitä tehnyt. Mä oon pyrkinyt siihen, että ne erikoistuotit siellä on vaan lisänä, että se ei silleen niin kuin korvaa mitään toista nuottia. Nyt se toimii aika hyvin. Niin, ja kun sitten se on siellä vaan lisänä, niin sitten jos se ei jollain kuulu eri modin johdosta, niin sitten se ei vaan kuulu ja sillä. Niin. Onhan siinä tietysti se riski, että sillä samalla ID:llä on joku toinen nuotti, että jos sulla on siellä vaikka pidä sisällä sun nuoteessa, niin sitten joku on tehnyt ihan erilaisen nuotti, ja sillä on siinä vaikka samalla ID:llä, että minä en tiedä, varo aita tai joku tämmöinen. Semmoisia riskejä siinä aina on, mutta ne on, ei niitä voi täysin välttää. Se on, kun on paljon erilaisia nuottimoria, niin se on, aina on joku, joka ei ole siihen tyytyväinen, sille ei voi mitään. Kommenttia on tullut tänne Marko Kytömäeltä.
Liekkä jotain niin yhteyksiä meidän vieraisiin, mutta hän on kommentoinut, että version hallinta on pätkän projektitiedoston kanssa tärkeää. Eli just tästä, mistä puhuttiin, että käy välillä katsoa, että se toimii vähän sivua siihen. Että jos pätkä menee rikki, niin kiva olla aiempi versio tallessa. Motivaatiokoetuksella, jos tekee 3 viikkoa pätkää ja sitten tiedosto menee rikki ja vikaa ei löydy. Varmasti erittäin hyvä vinkki kaikille pätkentekijöille, jos he eivät tätä ole jo huomioineet. Ja sitten jos on jotain henkilöitä kuuntelemassa, ketkä aikoo aloittaa pätkän tekemisen, niin siinä paljolta harmilta säästyy, kun huolehtii siitä, että on aina joku backup. Sitten, pätkä on viimeistelty ja varmaan jo ennen viimeistelyäkin pätkää testataan, niin osaako kumpikaan sanoa minkälaisia määriä, että kuinka paljon sitä oikeasti testataan sitä pätkää ennen kuin se sitten julkistetaan? Ja varsinkin tarjotaan esimerkiksi RSF-pluginille niin online-käyttöön. No siis tuossa Suomi-yhteydessä on semmoinen testitiimi, joka tosi tarkasti testaa ne pätkät, niin sieltä tulee hyvin ilmi sitten kaikki bugit, mitä korjaillaan ennen kuin se menee online. No niin, eli siellä on ihan testitiimi. Onko Ville hyödyntänyt tätä samaa testitiimiä vai mitenkä? Ei, mulla on omissa, niin tietysti ajan itse. Joku verran. Ja sitten sen lisäksi, että ajan tietä, niin sitten ajan yleensä niin kuin ojan pohjata tämmöiset testaan itse. Mm. Ja sitten mulla on yleensä muutamia henkilöitä. Onni on yksi merkittävä mun testaaja, niin Onni voi kertoa sitä itse kanssa, minkä verran. Onko Onni vielä hereillä? Hereillä ollaan kyllä. Etenkin nämä 2 viimeisintä, pyskälä, 3 ja 4, niin niitä tuli melko paljonkin niin kuin kokeiltu ihan sieltä suht alkuajolta asti, että just kun aikaisemmin oli puhetta, että onko se tielinja mitenkään järkevä, niin Ville haki just munkin näkökulmaa siihen ja sitten niin kuin niitä lopullisia viimeisiä testejä, niin niitä on ollut tekemässä lähinnä, että minkälainen se semmoinen yleisfiilis siinä on, että pyöriikö hyvin ja tuleeko mitään pukeja niin kuin ihan semmoisella normaalilla ajosuorituksella vastaan ja kaikkea, niin kuin, että en ehkä aiemmin ole ehkä ihan niin tarkasti niin kuin ruvennut hinkkaamaan niin kuin puita ja tämmöisiä, että lähinnä, että se semmoinen niin kuin yleismaailmallinen kokemus olisi niin kuin positiivinen. Siitä päästiinkin jo seuraavaan kysymykseen, että mitä siellä sitten oikeasti testataan, niin pätkien pyörivyys siinä jo tuli, ja tuli tuolla aiemminkin, puhuttiin siitä, että tästä näkyy VR-lasella, mitkä vaatii tietokoneelta ja pätkältäkin ilmeisesti sitten vähän enemmän, ja kaikenlaisia bugeja. Sitten yksi, mihin itsekin on ollut ottamassa tuolla kantaa, niin on nämä objektit ja niiden kollit, eli meneekö jostain objektista esimerkiksi puusta, kivestä tai talosta läpi, vai onko siinä NS-kolli päällä, eli siitä ei pääse läpi. Ja tämä aiheutti tuolla minussa vähän närää, kun joillain pätkillä pääsi melkein jokaisesta puusta läpi. Mikä sitten taas ei miellyttänyt mua, kun mä haluaisin itse, että RPR olisi realistinen, enkä missään nimessä haluan nähdä semmoisia videoita esimerkiksi YouTubessa, missä ajellaan monta sataa metriä pitkin mettää puitten läpi. Se ei ole semmoista, mitä mä haluan nähdä. Mutta onko siellä jotain muuta vielä, mitä testataan? Pätkän pyörivyys, pukit, objektit, kollit, onko jotain muita, mitä sillä testaamisella haetaan? No niin kuin, ihan niin kuin semmoisia yleisjuttuja, että tyyli, että miten pitkään se pätkän lataaminen kestää esimerkiksi, jos se käynnistetään. Tai niin kuin, en mä, tosi vaikea niin kuin sanoa sitten mitä se erikoisimpia juttuja, mitä siltä testataan. Lähinnä, että se semmoinen kokemus siitä on niin kuin positiivinen, ja voihan niin kuin siinäkin vaiheessa, kun se on valmis, niin sanoa, että ei tätä ole niin kuin mukava ajaa tai sillä tavalla, että mutta yleensä se tulee kyllä aiemmassa vaiheessa ilmi, että jos se pätkä ei vaan niin kuin toimi niin kuin ajamisen puolesta. Onko vieraille pätkän tekijöille jotain vielä lisättävä, mitä kaikkia asioita sieltä halutaan, että testataan? No kalliudet on just tärkeä juttu testissä. Ettei siellä ole just vaikka semmoisia kalliudeja, mitkä ottaa ihan tieltäkin sen. Niin. Siinä on niin
näkymätön seinä edessä. Niin, totta, toi on hyvä toinen pointti, kun mä sanoin, että joskus menee ihan puistakin suoraan läpi, mutta sitten myös toistepäin, että ne ei ole liian isoja, että vaikka et sä visuaalisesti osu mihinkään, niin fyysisesti silti osut ja se jää sitten pätkäsiin. Minkälaisia on ne asiat ja ongelmat, mitä sitten usein ilmenee? Onko ne just näitä kolleja vai löytyykö sieltä jotain yllättäviäkin bugeja, mitä te ette ole itse osanneet nähdä siinä vaiheessa, kun te teette sitä pätkää? No kyllä se tuolla niin kuin PTP-puolella aika monesti on niitä kolleja ollut. Mutta sitten olikohan se Vyskälä kolmosen kanssa, Onnin kanssa, niin katsottiin sille yhdessä mutkassa ihan, siis semmoinen kuoppa vaan oli liian raju, niin sitten se joillakin autoilla tökkäsi ja sitä piti sitten vähän loivennella, että se saatiin niin kuin toimivaksi. Mm. Joo, se oli joku semmoisen hypyn jälkeinen tai nyppylän jälkeinen, mentiin niin kuin ihan käytännössä suoraan, ei niin kuin ollut mitään ihan satunnaisesti jollakin tietyillä autoilla, niin se saattoi tökätä siihen sille, että tuli niin kuin terminal damaget ja sitten kokeili ajaa niin kuin hiljempaa siihen, niin sitten ei välttämättä tapahtunut mitään. Ja sitten se, niin kuin, se jotenkin se ei niin kuin se, siitä ei niin kuin saanut selvää, että miten se niin kuin, että miksi se tekee jollakin autolla sillä tavalla, tai siis niin, ja niin sen takia sitä sitten piti muokkailla, mutta niin kuin tuommoisia juttuja sieltä saattaa tulla sitten ihan niin kuin randomisti, jos kokeilee niin kuin erilaisilla autoilla, että varmaan sen takia olisi niin kuin hyvä kokeilla kaikenlaisilla autoilla niitä pätkiä, että tulee niin kuin just esimerkiksi historiikkiautoilla, niin se joustovara on ehkä vähän pienempiä, autot ei ole ehkä niin hyvin hallittavissa, niin sieltä saattaa löytyä kaikkea uutta niin ja mielenkiintoista. Renkaat voi olla pienempiä kuin toisissa autoissa ja niille pienikin este on iso ja tämmöisiä. Onko sitten usein jotain tämmöisiä asioita, että jää täysin piiloon ja ilmenemättä joku ongelma ja sitten vasta kun se pätkä on siellä onlineissa, niin alkaa tulla palautetta, että hei mitä tää on, eihän tää nyt näin voi olla. Jääkö huomaamatta tommosia virheitä? Jää. Niin. Siis sanotaanko, että nykyään ei ehkä varmaan jää niin paljon, koska testaus on niin kuin tarkentunut hirveästi siitä, mitä ne oli niin kuin ensimmäisten pätkien aikaa, mitä mullakin niin kuin julkaistut pätkät on aika siellä alkupäässä ollut tavallaan. Niin, mutta siis meni ihan niin kuin niitähän piti päivittää sitten onlineinkin. Mm. Onneksi hyvä, että meillä on se mahdollisuus, että voidaan päivittää sitten. Ei jää ikuisesti joku asia sinne kummittelee, jos jää sitten siinä pätkän testivaiheessa huomaamatta. Onko Eskolla niin, kokemuksia? Niin, nythän, no kerro, onko se sieltä vaan? Sanon tähän väliin, että nythän esimerkiksi niin kuin ensimmäiset updateit, mitä niin kuin noiden PTP-pätkien osalta tuli, tai silloin kun ne tuli tuohon RSF-plugin, niin osa muutamia pätkiä on niin kuin otettu online-käytöstä niin kuin pois sen takia, että ne ei ole niin kuin toiminut oikein, kun niitä ei ole sitten testattu tarpeeksi kattavasti. Kyllä. Se on hyvä mun mielestä, että löytyy selkärankaa tehdä myös noin, ja pitäisi vaan toivoa, että he pätkäntekijät, jos on tämmöinen pätkä, että se otetaan sieltä pois, ja se pätkäntekijä on vielä aktiivinen, niin ymmärtää sen, että on jotkut kriteerit olemassa, että sillä pätkällä, sitä pätkää voidaan käyttää kilpailukäyttöön. On sarjo, jossa oikeasti ajetaan tosissaan kilpaa, niin silloin myös sen pätkä pitää olla toimiva ja reilu kaikille. Että eivät pahastu siitä, vaan ottaa sen silleen, että no jos haluaa, niin korjaa se asia ja julkaistaan se sitten uudestaan. Tai jos ei halua korjaa, niin sitten vaan myöntää, että okei, se ei ollut tarpeeksi hyvä. Onko Eskolla jotain tämmöisiä virheitä jäänyt huomaamatta, mitkä sitten käy vasta ilmi, kun pätkä on siellä online-käytössä ja alkaa palautetta sateilemaan? Ei ole hirveästi tullut semmoisia, ei nyt äkkiseltä tule oikein mitään mieleen. No niin. Päästään pätkän julkistamiseen. Nyt on, pätkä on valittu ja objektit on hommattu ja tielinjat laitettu ja kaikki puurtamisvaiheet tehty, on viimeistelty ja testattu, niin sitten se julkaistaan. Miltä se tuntuu pätkän tekijästä? Onko se enempi sellainen jännittävä, että miten se otetaan vastaan se pätkä? Vai onko vaan helpottunut ja tyytyväinen, että nyt se työ on tehty? No sitten on niin kuin molempia. On se niin kuin sillä
jännä nähdä, miten porukka ottaa pätkän vastaan. Se on kiva näistä palautetta pätkästä. Mm. Ja sit siinä on kans semmoinen helpotus, että on saanut pätkäksi. Se on julkaista. Mm. Mites Ville? No se on just tolle, että toisaalta niinku mukava, kun sitä niinku voi sysätä sen projektin niinku pois. Mm. Se on nyt sitten valmis ja voi niinku sitten pitkään tehnyt hommia, niin toisaalta mukavakin joiden niinku välillä päästä siitä pois tavallaan sitä projektista ja voi aloittaa jotain uutta. Mm. Mutta totta kai se jännittää sitten, että mitä sitä on muut mieltä ja että minkälaista se palaute on sitten. Kuinka paljon aikaa yleensä? Tämä nyt riippuu tietysti paljon pätkästä, mutta no niin kuin yleensä osaako jompikumpi sanoa, että tässä vaiheessa kun pätkä julkistetaan, niin siitä hetkestä kun se pätkä valittiin, niin kuinka paljon aikaa on kulunut? No siis vaikuttaa hirveästi, että onko se realistinen vai fiktiivinen pätkä. Mm. Jos on fiktiivinen, niin se menee ehkä kuukausi välillä yleensä. Miten sitten, jos vertaa siihen realistiseen, niin onko se puolet enemmän, onko siitä 2 kuukautta vai kuinka? No se nyt riippuu hirveästi pätkästä sekin. Niin. Että kuinka pitkä se on ja kaikkea, mutta ei se sitten hirveästi eroa, jos se on semmoinen suht helppo ja yksinkertainen. Mm. Kyllä se vähän enemmän menee aikaa, mutta ei hirveästi enempää. Ehkä kuin 1,5 kuukautta. Mm. Mutta jotain siitä saa jotain käsitelty. Et se nyt ei ole, niin kuin, se ei ole viikon homma, mutta ei se ole myöskään normaalitilanteessa puolenkaan vuoden homma. Joo, ei mulla ainakaan tämmöisiä pitkiä projekteja vielä ollut hirveästi. Tai ei ole yhtään tämmöistä niin kuin, realistista pitkää pätkää. Onko Villellä jotain sanottavaa ajankäytön suhteen? No, mulla tulee noin 2 pätkää vuodessa on tähän mennessä tullut. Tänä vuonna ei tullut vielä yhtään. Mm. Ja ne oli siis PTP-pätkiä ja sitten tota, jos taas mennään niinku original-formaatin pätkiin, niin milloinkohan me Harju aloitettiin? Varmaan 2019. Joo, kyllä siitä pari vuotta. Pari vuotta on. Ja ei ole vielä julkaistu, että tota, se vaihtelee aika hirveästi. Niin, mutta sillä mä tuossa koitin korostaa, että tota, niin kuin normaalitapauksessa, koska Harjuhan nyt on kaikkea muuta kuin normaalitapaus. Ensinnäkin siksi, että iso osa ympäristöä on niin kuin ihmisen jotain rakentamaa. Teitä, taloja, urheilukenttiä, vesitornia, kun taas normaali metsäpätkällä siellä on puita. Ja toinen, niin mitä on itse päässyt näkemään sitä, kuinka suurella antaumuksella sitä tehdään sitä projektia, niin siitä tehdään niin realistinen ja tarkka, että se niin kuin tuntuu, että vaan niin kuin oikeasti taivas on rajana siinä, mitä kaikkea sieltä porukka keksiikään vielä parantaa. Sitä aikaa vaan kuluu ja kuluu, mutta kyllä sitä hyvää tulee sitten, kun se on valmis. Sen uskallan sanoa. Joo, ja niin kuin siinäkin sitten se, että tota, kun puhutaan tuosta ajasta, niin totta kai se niin kuin että jos me nyt aloitettaisiin samalla porukalla Harju, niin me oltaisiin niin kuin taas 2 vuoden päästä niin paljon pidemmällä kuin mitä me nyt ollaan. Niin, oppii koko ajan. Eli, niin, koska oppia on tullut hirveästi ja monia asioita on tehty niin kuin useampaan kertaan, kun huomattu, että se ensimmäinen ei olekaan sitten esimerkiksi laadullisesti niin hyvä kuin mitä sitten myöhemmin on haluttu. Jep. Tähän väliin voisi heittää välikommentin. Mä menin katsoa tuota mun ja Vileska yksityisviestiä, niin näköjään ensimmäinen, ihan yksi ensimmäistä Vyskälän kolmos tuota version, niin yksi ensimmäisestä versiosta niin on tullut maaliskuun lopussa, ja sitten pätkä tuli valmiiksi about niin kuin joulukuussa, että ei se välttämättä ole semmoinen niin kuin tuota, kuukaudenkaan homma. Mm. Tietysti se eihän vaikuttaa, että teetkö sä aktiivisesti sitä. Niin, että kuinka paljon aikaa käyttää tähän, totta kai. Se vaikuttaa luonnollisesti todella paljon asiaa, että pystytkö sä tekemään tunnin viikossa vai joka päivä 2 tuntia. Jeet. Mä en tiedä, miksi mä oon laittanut tänne meidän suurpiirteiseen käsikirjoitukseen nyt tähän kohtaan tämmöisen täpeen, kun että online vs. offline, millaiset vaatimustasot, mutta mä en tiedä, onko teistä kumpikaan tehnyt varsinaisesti offline-käyttöön
pätkiä, että onko ne kaikki tehty sillä niin kuin ajatuksella, että ne pääsee sitten onlineen? Voidaanko me hirveästi tästä nyt sitten puhua? No siis mä oon yleensä vaan tehnyt pätkiä niin kuin aika samalla periaatteella, sitten katsonut meneekö se onlineen vai ei. Mm. Kuinka paljon sulla on pätkiä, jotka ei ole mennyt onlineen, osaatko sanoa? Onhan niitä hirveästi. Okei, okay, eli niin. Että mä alkanut tekemään niitä tarkemmin, just niitä kallideita ja pukeja karjoilla, niin sitten menee helpommin onlineen. No niin, eli sieltähän tuli jo vähän sittenkin vastaus tähän kysymykseen. Esimerkiksi nämä NS-kollit on tällainen vaatimustaso, mikä on sitten eriävä, jos pätkää tehdään tarkoituksella onlinein hyväksyttäväksi tai sitten silleen, että se jäisi vain offline-käyttöön. Tuleeko Villelle mitään mieleen, mitä eroja on tällä, kun pätkä julkistetaan, otetaanko se? Halutaanko se onlinein vai pidetäänkö se ihan vain offline-käytössä? No, siis kyllä mulla on silleen, että aina ne, mitä mä oon julkaissut, niin ne on kyllä yleensä sitten tavallaan on tehnyt sillä tarkkuudella, että ne, niinku, ne kehtaa julkaista. Ja no nyt tietysti ensimmäiset pätkät, mitä tein, eli Yskälä 1 ja 2, niin nyt tavallaan niinku taitotaso on ajanut niistä ohi. Ja pitäisikö niiden enää olla online-pätkiä, niin siitäkin on monia mielipiteitä. Mm. Ja mä oon esimerkiksi niiden kohdalla sanonut, että mun mielestä ne voi ottaa pois. Mm. Mutta saan siellä mun puolesta ollakin, jos näin halutaan. Kyllä. Saa nähdä, miten vaikka, jos teistä molemmat jatkaa näissä hommissa ja miltä tuntuu vaikka 5 vuoden päästä katsoa jotain pätkää, mikä on tehty nyt. Että onko silloinkin, nyt ajattelee, että ei vitsi, tää on nyt hyvä. Mutta onko 5 vuoden päästä sellainen, että ei, ottakaa toi pois tuolta, tuo on niin ruma. Kuinka pitkälle siinä kehittyykään sen. Se jää nähtäväksi ja ylipäätään en mä ainakaan osaa yhtään ajatella, että mitä kaikkia mahdollisuuksia voi vaikka tulla vielä tähän pätkään teonkin suhteen RPRS, että mihin tää tästä vielä eskaloituukaan koko homma. Joo, ja kyllä niin kuin itsekin on esimerkiksi miettinyt nykyään jo, että esimerkiksi just 1 ja 2, että vaikka se itse tie olisi, niin kuin tielinja olisi samanlainen, niin on miettinyt, että nyt sen osaisi tehdä niin kuin paljon paremmin. Mm. Siellä on aika semmoisia karkeita kohtia, mutta sitten en ole lähtenyt sitä päivittämään, koska se on tavallaan semmoinen niin kuin, se on niin kuin osa historiaa tavallaan, mun pätkäntekohistoriaa ja samalla sitten myöskin Unkarin historiaa tavallaan, että kun se oli ensimmäisiä niitä pätkiä, mitä onlinein tuli. Totta. Ihan itse asiassa mielenkiintoinen ja ymmärrettävä pointti myös tuo, että ei kaikkea sitten ala koko ajan päivittää, koska on se kiva olla tallessa jotainkin, että mistä se kaikki alkoi. Voi sitten palata sinne ja muistella myös hyvällä, eikä vaan pahalla katsoa, että onpas mä tehnyt tuolloin tyhmästi ton tai ton asian. Niin, ja sitten se, että olisiko se nyt kuitenkaan vaikka sen päivittäisi nyt niin kuin ulkoasultaan ja silleen, että ne esimerkiksi ne ojareunat ei olisi niin semmoisia jyrkkiä, niin se on silti vaan reilun kilometrin pätkä, että onko se siltikään niin kuin tielinjanakaan hyvä enää nykymittapuulla. Niin. Sitten viimeinen oikeastaan kohta tässä pääteeman ympärillä, mikä meillä tänään on tällainen kuin pätkän teon sosiaalinen ympäristö. Ja aloitetaan palautteen kokemisesta, eli miten te koette palautteen, jota te saatte, ja nimenomaan siinä vaiheessa, kun se pätkä on julkistettu. Testivaiheessa totta kai kuuluukin tulla palautetta, mutta sitten kun se on julkistettu, minkälainen se vastaanotto on, tuntuuko, että sieltä aina vaan pelkät virheet noterataan ja nostetaan ylös, vai tuleeko kivasti aina myös positiivista palautetta? Tulee sieltä hyvin positiivistakin palautetta aina. Ne on sitten kivoja. Miten Ville kokee saamasi palautteen? No, siis totta kai tulee positiivistakin palautetta, mutta sitten kyllä välillä on ärsyttänytkin se, että jos on niin kuin varsinkin testattu jotain asiaa, eikä ole huomattu siellä testeissä jotain niin kuin virhettä, ja sitten kun se julkaistaan, niin tavallaan sitten tulee heti, että hei, täällä on tämmöinen virhe. Niin. Niin ärsyttää niin kuin lähinnä ehkä
sitten itteensä ja silleen, että ei ole löytynyt se vika niin kuin ennen sitä julkaisua. Mm. Ja kyllä ainakin voisin kuvitella itse, että jos vääntää vaikka nyt 2 kuukautta tai 1,5 vuottakin joku projekti siinä käynnissä ja sä näet hirveän vaivan ja joku ajaa sitä pätkää sitten 3 minuuttia ja sitten kertoo vaan, että hei, toi yksi kivi oli tossa ihan huono, eikä muuta palautetta, niin kyllä se varmasti myös välillä sitten ärsyttää tuommoiset palautteet. Vaikka kyllä en todellakaan sano, ettenkö itse olisi joskus siihen sortunut, koska varsinkin nyt mitä on ollut niin kuin uusia pätkiä. Nyt viimeisin uusi pätkä, mitä on ajanut, niin tuo Eskon pätkä, niin kun ne on jo niin hyviä. Suomalaiset pätkentekijät on hyviä, ne osaa tehdä noita juttuja, niin se tavallaan oletusarvo ja odotus on tosi korkealla. Niin että jos kaikki toimii, niin se on tavallaan normaalia. Ja sitten jos siellä on yksi joku virhe, niin se helposti paistaa silmään. Niin tulee helposti annettua vähän sellaista, ehkä aika ikävänkin kuulosta palautetta tavallaan, että just vähän semmoista, että sieltä nyt etsimällä etsitään joku pikkuvika ja sitten se nostetaan ylös. Mutta henkilökohtaisesti voin sanoa, että mun kohdalla se johtuu siitä, että se kaikki muu on vaan niin hyvää. Että se on tavallaan se ainoa asia, minkä mä sieltä huomaan, ja sitten mä haluan ikään kuin sen tuoda esille, että tämä kun olisi vielä kunnossa, niin sitten taisi niin kuin aivan timantti. Niin, siis sehän on ihan perinteistä niin kuin ihmisen ajattelutapaa, että niin kuin tuodaan ne huonot asiat. Että jos sä vaikka ajat niin kuin jotain RPR-kilpailua, niin aina tulee mieleen, että ei vitsi, kun mä ajoin tässä tämän risteeksen huonosti, tai ei vitsi, kun mä ajoin tässä ulos, vaikka sitä ennen olisi tapahtunut niin kuin positiivisia asioita, niin se, niin kuin, ne negatiiviset asiat tulee paljon helpommin esiin, ja sen takia se, niin kuin se palaute voi niin kuin välillä niin kuin olla sellaista vähän turhan negatiivissa. Niin. Mä oon ainakin itse pyrkinyt, että jos mä niinku mitään palautetta ylipäätään jutuista annan, niin yritän kumpaankin niinku, yritän keksiä niinku plussia ja miinuksia niinku saman verran. Tai sillä tavalla, että yritän keksiä niinku niitä positiivisiakin asioita enemmän muitakin, mitkä olisi niinku pelkästään itsestäänselvyyksiä. Että niinku jotenkin sitä ottaa ehkä sen positiivisen palautteen enemmän semmoisen itsestäänselvyytenä, että sanovat, että joo, tämä oli niinku tosi hyvä pätkä, mutta voisi niinku kehua niinku tarkemminkin, että mikä oli niinku erityisesti hyvä. Tai... Niin. Itse on ehkä vähän enemmän semmoinen, että sanoo, mitä sylkisuohon tuntuu, että sit jos mä ajan sen pätkän, niin mulla on just päässä, että ei vitsi, tämä oli hyvä, mutta siellä oli se yksi kivi, ja sitten mä sanon, että hei, tuolla oli muuta tuo yksi kivi, enkä sano mitään muuta. Mutta joo, ja sekin pitää muistaa, että mitä ikinä sä teetkään, esimerkiksi RPR:n parissa, sä toimit internetissä ja täällä porukka, se on ihan erilaista se keskustelu, mitä kohtaa internetissä, mitä sitten tuolla jonkunkaan puhuisi kasvotusten, niin se pitää kanssa muistaa. Ja moni saattaa haukkua vaikka ihan tahallaan, ilman mitään oikeaa syytäkin, niin pitää aina muistaa semmoinenkin asia, kun jotain julkaisee, oli se sitten pätkä tai auton maalaus tai setup tai nuotit tai mitä ikinä julkaiseekin, niin pitää muistaa se, että me toimitaan, kun RPR:n kanssa ollaan tekemisissä, niin internetissä, missä on aina kaiken näköistä palautteenantajaa liikkeellä. Voitteko te palautteen pääosin hyödyllisenä, vai onko siellä sitten sellaisia esimerkiksi toiveita käyttäjäkunnalta, mitkä on ihan mahdottomia vaan toteuttaa, että ne pyytää jotain, mitä ei pysty tekemään? No siis kyllä ne yleensä ihan hyödyllistä, mutta joskus se on just ollut semmoista, että olisi joku juttu, minkä pystyisi originaalipätkään tekemään, mutta PTPH ei. Niin. Onko siellä paljon sellaista, että niinku kaikki ei ymmärrä sitä, että tämä on PTP-muodon pätkä, että ei tässä pysty olemaan samoja asioita kuin originaalipätkässä? Kyllä, no se ymmärtää, että okay. Ei ole mahdollista. Mites Ville kokee tänne? Onko se hyödyllistä se palaute ja onko siellä jotain ihan mahdottomia toiveita sitten välissä? No, totta kai, että jos siellä niitä pukeja löytyy vielä niin kuin julkaisun jälkeen, niin totta kai se on hyödyllinen se palaute, että se saadaan niin kuin korjattua. Mutta ei ole mulla ainakaan, niin kuin, mulla on nyt jonkun aikaa jo siitä, kun mä oon viimeisimmän pätkän julkaissut. Eli nythän on niin kuin, taso tavallaan noussut aika paljon. Mutta niin kuin, että onko sitä hyötyä sitä palautteesta varsinaisesti niin kuin seuraavaa pätkää tehdessä, niin ei nyt välttämättä, että kyllä se on niin kuin se kehitys tai se oma oppiminen on jo tapahtunut siinä pätkän teon aikana. Selvä.
mites sitten toiset pätkän tekijät? Te nyt olette tässä toistenne kanssa keskustelun yhteydessä, voitte sanoa suoraan, jos ei päin naamaa, niin päin korvia, mutta ylipäätään toiset pätkän tekijät, koetteko te ne toisen niin kuin kilpailijana, kirittäjänä, kanssakehittäjänä? Minkälainen se on se toinen pätkän tekijä teille? No siis mun mielestä se on tosi kiva, että on paljon pätkäntekijöitä, niin saa itse käyttää uusia pätkiä. Ja sitten paljon saa sitten muita tekijöiltä neuvoja omiin pätkiin. Mm. Eli ei missään nimessä toiset pätkäntekijät ole silleen ainakaan negatiivisella tavalla kilpailijaita tai tälleen, vain päinvastoin sieltä saa apua ja hyötyä ja iloa omaankin RPR-ajeluun. Joo, ei joo. Mites Ville? Joo, ihan sama, että ei niinku tavallaan kilpailla keskenään, vaikka nytkin niinku Suomessa on aika paljon hyviä pätkäntekijöitä. Mm. Ei ole silti silleen, että ei kilpailta siitä, että kuka on niinku vaikka Suomen paras. Mm. Onko tämmöisiä ollut, että on vaikka joku tietty suosittu pätkä, että ärsyttää sitten, että joku ehtii sen tehdä ensin? Se olisi ollut vaikka itselläänkin suunnitelmassa ja sitten joku yhtäkkiä julkaiseekin se, että oho, toi ehtikin ensin. On. Mites, onko Eskolle tullut tämmösi? Ei ole ainakaan vielä ollut tommoista tilannetta, että olisin aloittanut tekemään pätkää. Mm. No sehän sitten olisikin paha, kun se pätkä olisi tuolla jossain viimeistelyvaiheessa ja sitten joku jo ihan puskista julkaisee siitä oman versionsa viikko ennen kuin itse piti julkaista. Niin, ehkä siihen vaikuttaa, että niin kuin, no, tälleen tosi karkeasti yleistettynä, niin hyvin moni näistä niin kuin, esimerkiksi no vaikka Suomen, niin kuin, mitä on RSF:n puolella onlineissa, niin hyvin moni niistä on niin kuin Keski-Suomesta ja, tai niin kuin tästä keskisen Suomen alueelta, niin totta kai niitä on oikeastaan, niin kuin tuntuu, että niin kuin oikeastaan jokainen semmoinen yhtään nimekkäämpi pätkä, niin semmoinen on niin kuin jonkinlainen versio tai jotain on niin kuin olemassa. Tai vähintään niin suunnitelmia sen tekemisestä. Niin, että esimerkiksi nyt Mikko Virtanen, hän on ruvennut tekemään niin kuin esimerkiksi Kangasniemen alueelta pätkiä, missä ei niin kuin ole missään näkynyt, tai niin kuin, että jos Esko tekee esimerkiksi tuolta niin kuin Etelä-Suomesta, niin eihän sieltä niin kuin ole niin kuin muita tekijöitä, että muut niin kuin painottuu enemmän tänne Keski-Suomen alueelle, että siinä mielessä Eskolla on niin kuin hyvä markkinarako siihen tavallaan, että pystyy tekemään semmoisia pätkiä, mitä ei moni välttämättä ole niin kuin ikinä ajanut tai nähnytkään, niin ne on niin kuin mielenkiintoisia siinä mielessä. Joku innokas ottaa nyt tästä ja rupeaa tekemään pätkiä Rovaniemen pohjoispuolelta. Joku voi myöskin tehdä Itä-Suomesta pätkiä, mä ajan vaikka joka asia. No, kyllä täällä onneksi riittää pätkiä ympäri Suomen ja riittää niitä nyt Keski-Suomestakin. Jos tuosta ottaa vaikka onlinein, montako suurajopätkää onlineissa, tämmöisiä mitä tänä päivänä ajellaan, niin ei ne nyt loppujen lopuksi ihan mahdottomasti ole. Kyllä siellä on vielä tilaa tehdä pätkiä ja yksi hieno juttu, mitä Eskohan nyt on jo vähän aloitellut, niin kotimainen pätkentekijä tekeekin ulkomaan pätkiä ja aloitettiin suoraan Safarista. Tämäkin on, pitää muistaa semmoinenkin mahdollisuus, että ei sen ole patko olla aina kotimaan pätkät. Suomesta käsin pystyy tekemään kyllä myös nykyisen teknologian avulla hyviä pätkiä myös ulkomaalaisia pätkiä. Kyllä, ja sitten esimerkiksi vaikka PTP Fin niin tekivät talvella noista niin kuin Tunturirallin tai Arctic Rally Finlandin niitä pätkiä pystyvät tekemään. Että sillä tavalla kuitenkin tällä nykyteknologialla, kun on Inkaarit ja Google Datat ja kaikki tämmöiset, niin pystyy niin kuin laajentamaan sitä niin kuin, että ei tarvitse jumittaa tuo ihan välttämättä siihen omalle alueelle. Mm. Tuolla chatissa kysellään Tampereen seudun pätkiä, mutta heti perään sanotaan, että muisti petti, että onhan niitä jonkin verran, mutta joo, siellä kyllä on. En nyt ole ihan varma, en saa tästä päähäni suoraan, että missä menee esimerkiksi Pirkanmaan raja, mutta kyllä sieltä päin on, no, se on jonkun verran. Niin. Jämsän jälkeen oikeastaan. Niin. Että kyllähän sieltä löytyy jo online-käytöstäkin aika paljon, eikä nämä kaikki Pirttikulmat ja Pirttijärvet ja nämä mitä on, niin jostain sieltä. Joo, sieltähän ne on. Sieltä seurulta.
Jokuhan voisi tehdä Pohjanmaan pätkiä. Ne toki voi olla ehkä vähän tyylisiä RPR, että ajetaan pellolla ja sitten välillä me tässä, mutta aika tasasta. Mutta kuitenkin niin kuin, tämä vielä on varmasti paljonkin paikkoja, mistä on. Ei ole. Niin kuin, ja vaikka Pohjanmaakin on ehkä, joo, voi olla vähän tylsä, mutta toisaalta sitten taas, ne on oikeasti semmoisia ne pätkät, ja niitä ei vielä ole, niin se olisi kuitenkin uutta. Ja sitten jos haluaa vaikka ajattaa SM-sarjaa tai realistisia kotimaisia ralleja, niin kyllä mä uskon, että niille käyttöä tulisi. Kyllä, siis aivan varmasti niin kuin jokaiselle suomalaiselle pätkälle ihan sama, onko se Hangossa vai onko se Utsjoella, niin aivan varmasti tulee käyttöön. Että mä niin kuin toivon, että mahdollisimman monipuolisesti tekee niin kuin eri alueelta niitä pätkiä, niin sitten se katalogi niin kuin esimerkiksi itse järjestäjänä, niin kuin se on ehkä itsellekin mukavampi, kun on paljon vaihtoehtoja valita ja pystyy tekemään niin kuin enemmän kotimaisia kilpailuja ja tämmöisiä. Viimeinen varsinainen kysymys, mitä meillä tässä pläänissämme oli, on, että tehdäänkö kuinka paljon yhteistyötä, saati yhteisiä pätkiä nyt näin niin kuin kotimaisten pätkäntekijöiden keskuudessa. Tätä vähän tuossa jo käsiteltiin, että jonkunnäköisiä yhteistyötä siellä ehkä on noiden tekstuurien osalta, mutta onko tästä vielä niin kuin lisää kerrottavaa? Oletteko te esimerkiksi ollut, no se nyt kävi ilmi, että Ville on ollut tässä Harri-projektissa, mikä on ihmisryhmän yhteinen pätkä, sitä ei vain yksi ihminen yksin puura, mutta onko jotain kerrottavaa tämmöisestä pätkäyhteistöistä? No siis mä saan silloin niin kuin ensimmäisiin pätkiin ja alussa sain tosi paljon hyviä ohjeita kokeneemmilta pätkäntekijöiltä. Mutta ei niin kuin mitään yhteisiä pätkiä tämmöisiä. Olisiko sulla kiinnostusta tehdä, jos joku vaikka tarjoisi sulle yhteistyötä, että hei, tehdään yhdessä tämä pätkä, hyödytään toinen toisesta, me saadaan tehtyä entistä parempia, ennen kaikkea nopeammin joku projekti valmiiksi. Mitä nyt äkkiseltään? Tämä ei ole mikään lupaus kellekään, mutta mikä olisi tämmöinen ensiajatus, jos joku osaava pätkentekijä tarjoisi tällaista yhteistyömahdollisuutta? No voisi on semmoinenkin joskus olla ihan hauska. Onko Villellä jotain yhteistyöjuttuja vielä, mitä haluat kertoa? Ehkä muusta kuin Harjusta. Se me nyt tiedetä, että Harjussa olet mukana, mutta ootko ollut missään muussa pätkäprojektissa millään tavalla mukana? En ole ollut, mutta ja nyt noin Harju on iso projekti, se on ihan omanaan, mutta muutenhan on tehnyt aika lailla yksin noin lähinnä sitten, että tietysti siinä testausvaiheessa on niin kuin pakko olla porukkaa mukana niin kuin testaamassa sitä. Koska itse on vähän sokea niin kuin omalle laadulleen ehkä joissakin suhteissa, niin se pakko olla se testaaja aina. Mutta kyllä varmaan teen itse taas väliin jotain, kun Harju saadaan aikanaan. Niin haluan ehkä tehdä itse jotain ja sitten katsoa, että mikä sen jälkeen tilanne. Selvä. Millä mulla on vielä päällimmäisenä, mun on pakko sanoa, että ottakaa joku asiakseen, tehkää joku yhteisö, Discord-serveri tai joku, mihin tulee kotimaiset pätkentekijät, ties minkälaisia ajatuksia siellä syntyykään. Joku lähtee tekemään jotain roadtrippiä, niin. Ajamassa vaikka jokaisen niin kuin SM-sarjan rallin tunnetuimman pätkän ja kuvaa se Inkaarille esimerkiksi ja ottaa kuvia tekstuureista tai tämmöisiä. Niin kuin, että periaatteessa ihan kuka tahansa pystyy lähtemään niin kuin ajamaan jotain soratietä ja ottamaan siitä niin kuin Inkaari, että jos joku vaan haluaa ottaa siitä niin kuin kopi itselleen ja jatkojalostaa sitä. On totta, siis niin kuin, eihän esimerkiksi mitä mä oon tehnyt Harri-projektissa, niin en mä osaa tehdä sitä pätkää koneella, mutta mä asun tässä lähellä, niin mä oon käynyt ottamassa siellä kuvia ja niistä on toivottavasti olla jotain apua. Niin jos vaan olisi joku tämmöinen iso yhteisö, mihin voisi kaikki pätkänteosta kiinnostuneet liittyä, niin kyllä mä äkkiseltä ajateltuna luulisin, että se auttaisi kaikkea ja tulisi monipuolisempia materiaaleja ja kaikkea tällaista. Jos kukaan halukas ei siihen löydy, niin voin mä periaatteessa sen Discordin tehdä, mutta valtavasti aikaa mulla ei tähän enää ole, kun tässä on näitä projekteja siunautunut. Podcasti, oma kilpaileminen, mitä kaikkea on, Teams-umppunuotit ja kaiken näköistä. Joku muu saa sen vetovastuun ottaa siitä, mutta se ei nyt ollut taas varsinaisesti tässä tämä aihe. Me päästiin suhteellisen siedettävässä aikataulussa läpi. Tämä meidän pääteema.
Toivottavasti tämä oli suhteellisen siedettävä myös meidän vieraille. Ja ennen kuin päästetään vieraat lähteen, niin otetaan heille molemmille tällaiset nopeat kysymykset tähän alkuun. Ja heitetäänpä tuosta nytten livessä kolikkoa. Toivottavasti ei pahasti paukoha. Vähän rytisi. Tuli kruuna, eli Villellä aloitetaan. Ja, hommahan on aika helppo. Mä kysyn täältä kysymyksiä, johon sä vastaat siitä yksinkertaisesti nopeasti. Eka, mikä tulee mieleen. Onko Ville siellä valmiina? Joo. Eli etu, taka vai neliveto? Neliveto. Sora vai asfaltti? Sora. Pieni vai iso tie? Iso. Aliohjaus vai yliohjaus? No yliohjaus. H-kaavio vai sekventaali? Sekventiaali. Numeronuotti vai kuvaileva nuotti? Kuvaileva. Ei muuta kuin erittäin paljon kiitosta, Ville, että pääsit meidän jaksoon vieraaksi. Saa nähdä, tutku joskus toisten. Ja toivottavasti pysyt aktiivisena paitsi RPR-kilpailijana, niin myös pätkän tekijänä. Ja ehkä tässä nyt ensimmäisenä sinun liittyviä asioita, niin odotellaan sitä Harjun julkaistusta. Ei muuta kuin kiitos paljon. Olet vapaa lähtemään. Otetaan Eskolle vielä samanlaiset nopeat kyssärit. Onko Esku siellä valmis? Joo. Elikkä etu, taka vai neliveto? Ehkä neli. Ei nyt mitään ehkiä tähän, kuin suoraa tykitystä. Sora vai asfaltti? Sora. Pieni vai iso tie? Iso. Yliohjaus vai aliohjaus? Yliohjaus. H-kaavio vai sekventaali? No H-kaavio. Numeronuotti vai kuvaileva nuotti? Kuvaileva. Samat sanat Eskolle. Erittäin paljon kiitosta, että jaksoit tulla tänne meidän vieraaksi. Olit meidän kanssa täällä lähes 2 tuntia ja jäämme innolla odottaan, minkälaisia pätkiä sulta vielä tulee. Ja nuori kaveri, ja oot nyt jo aikamoisia pätkiä saanut aikaan, niin mitä onkaan tekeminen vaikka 10 vuoden päästä, jos niin kauan jaksat pyöriä näissä ympyröissä. Jäähän oottelemaan ja kiitos vielä kerran ja olet myös vapaa poistumaan. No niin, kiitos teille. Kiitos. Näin. Sinne meni meidän vieraat ja purkataanpa nyt vielä, että Ontsa jäi. Kyllä, en jäänyt yksin tänne. Meillä on ollut aina nämä ajankohtaiset kilpailut tähän loppuun, kuin myös ajankohtaiset modit. Mutta nyt onkin semmoinen homma, että ajankohtaisia kilpailuita sitten viime jakson on tasan 1. ITR Sprint Cupin osakilpailu. Käydään se tuossa läpi. Ja ajankohtaisien morien kanssa tehdään sitten silviin siinä, että hyvin pian on tulossa aika iso, voisi sanoa jopa mullistus, RSF-pluginiin modiosastolle periaatteessa tämä mullistus voidaan luokitella. Ja se on niin iso asia, että siinä on iso riski, että keskustelu siitä venyy tosi pitkäksi. Niin otetaan siitä ikään kuin oma jakso yhdessä toisen ilmoitusluontoisen asian kanssa, tuossa kenties melko piakkoinkin, ja käydään näiden yhteydessä sitten ajankohtaiset modit tarkemmin läpi. Ei ruveta niitä nytten tässä käymään, jotenka käsitellään ITR Sprint Cup tähän loppuun, lopetellaan tältä erää tähän, ja kenties aika pian ollaan taas äänessä ja puhutaan eri jutuista kuin tänään, ja uusista jutuista. Mutta Sprint Cupia. Haluuko sarjan järjestelyhommissa tiiviisti mukana oleva Onni kertoa sieltä Sprint Cup-kuulumisia? Joo, nyt on tietysti vähän vähemmän näitä kilpailuita tässä, niin nyt ei tarvi välttämättä semmoista ihan uutismaista 1,5 minuutin rykäisyä vetää. No, pidetään kuitenkin lyhyenä ja ytimekkänä. Otetaan silleen, kato, että saadaan 2 tuntiin tämä lähetys, ettei mene yli, niin sulla on 10 minsaa. Kyllä siinä yhden kilpailun käsittelee. No kyllä.
tosiaan ITR Sprint Cupin kauden 4. osakilpailu ajettiin tuossa viime viikolla. Vähän sekaisin kuin lauantai-päivä, niin ei oikein erota, että mikä se viime viikko oikein oli. Mutta joo, ajettiin röykkystä soraa Citroen C2 R2, eli etuvetoisella R2-luokan autolla. Ja no, mä katson nopsaan, että mitäkäs pätkiä täällä oli. No, täällä on ollut rallipuolan shakedownia ja prospect ritkeä esimerkiksi, eli tämmöistä vähän röykkysempää, mutta kuitenkin ihan kilpa-autolla ajettavaa. Nopeita tietä. No niin, kyllä. Ja tosiaan ralli voitti Tommi Mäkinen, joka on voittanut itse asiassa 3 kilpailua 4 ja yhdessä ollut toinen, joten varsin kliini saldo. Ja Roni Lötjönen, joka voitti 3. kisan, niin oli toinen ja sitten Antti Erkkilä 3. Ja tosiaan kun on vähän lyhkäisempiä ralleja, 6 pätkää oli tossa ja pätkän pituudet ei mitään kovin pitkiä, niin aikaerot 1. ja 2. välillä 15 sekuntia ja 1. 3. vaan 28 sekkaa. Sitten näköjään järjestäjät on selviytynyt jopa maali toisin kuin ITR varsinaisella kaudella, niin Janne Laahanen 4. ja meikän mandoliini on Nikeronen 5. Ja Janne vaan 5 sekuntia podiumista. Niin, ei mikään huono suoritus. Kyllä mitä itselle tulee ensi mututuntumalla mieleen, niin kyllä niin kuin esimerkiksi itseä hyödytti hyvinkin paljon se, että niin kuin on etuvetoisesta paljon enemmän taustaa, niin jotenkin pystyy helpommin ehkä päihittämään semmoisia, jotka vaikka nelikoilla painaisi aika samaa tahtia, että jotenkin se etuvetoinen istuu suht nopsaan käteen. Mutta se oli tosiaan 4. kisa ja vielä on 2 kisaa tätä jäljellä ennen kuin sitten aloitellaan varsinainen kausi, mutta ei siitä nyt sen enempää. Ei siitä nyt sen enempää, mutta mahdollisesti tulevassa jaksossa voi olla sitten tähänkin jotain liittyä. Ihan tästä tälleen vaan maalaisjärjellä ajateltuna, että jos sprinttikappia jäljellä nämä 2 kilpailua, niin liekkö tuo kauhean kaukanaan, kun alkaa sitten varsinainen ITR. Kyllä sitä on niin paljon tässä hehkutettu ja voin tälleen sanoa, että järjestäjät on tehnyt sarjaa varten kyllä hommia tässä ja on niinku pelänälty kaikkea ja on juttuja tekeillä ja kyllä tästä kuullaan lähiaikoina, sanotaan vaikka näin. Varmasti monta kautta, mutta voisin kuvitella, että seuraavassa podcast-jaksossa myös jutellaan tästä asiasta lisää. Tänne pari kysymystä on vielä tullut, tai itse asiassa tämä on lähes käsky, että Joonas lopettaa kalareissut ja punttisalin, niin kerkee ottaa vähän lisää RPR-yttyä työnnälle. Ei se kyllä lopeta, se on. Olisi hirveästi RPR-juttuja, mitä tekisi mieli tehdä, mutta jos elämä on pelkkää RPR, niin sitten siihen kyllästyy ja sitten ne jää kaikki tekemättä, niin ei se ole hyvä mielelle eikä muutenkaan millekään terveydelle. Ja harmittavasti ehti meidän vieraat vielä lähteen. Täällä oli yksi kysymys heille, että seuraavatko karttantekijät omien karttujen ennätysaikoja ja vertaa niitä omiin aikoihin, kun tekijä tietenkin tietää kaikki oikopolut. Muistaakseni, tai ainakin itse kun testailin, niin tuli niin kuin Fileskan kanssa oli jotain pientä puhetta, että paljon on itse ajanut jollakin autolla ja sitten niin kuin jollakin, mutta ei niin kuin, ja sitten jos tyyliin pätkä on niin kuin julkaistu, niin silloin siitä on tyyliin ensimmäisenä parina päivänä ollut puhetta, että mitkä on niin kuin ajat. Ja tietysti nyt kun RSFn puolella pystyy ajaa hotlappia, eli niin kuin käytännössä time trial tyylisesti noita pätkiä, niin useinhan noita uusia pluginin tulleita pätkiä sitten hotlappäällään siellä ihan urakalla. Mä näin Joonas Lönn nimisellä kanavallakin tuossa taanoin yhden videon, missä oli vähän ruuhimäkeä käyty ajamassa. Niin oli, ja ei mennyt kauaa, kun siitä parannettiin, jonka jälkeen minä paransin vielä 2 sekuntia, ja silti tultiin vielä silloin hiuksen hienosti ohi. En tiedä, mikä siellä on tilanne enää tällä hetkellä, mutta mä luulen, että kun jokaisella ihmisellä on rajattu aika, mitä se voi käyttää RPR, niin ne, ketkä tekee pätkiä, niin ei niinä ole sitten enää aikaa alkaa hinkkaamaan sitä pätkää, kun taas sitten nämä, ketkä RPR, keiden RPR-pelaaminen on enemmän sitä itse ajamista, niin he sitten hoitaa tämän niin kuin pohja-ajan tekemisen kyllä. Uskoisin näin.
Joo, mä oletan kans aivan samalla olettamuksella on. On itsekin liikkeellä. Totta kai siitä voisi toisaalta olla hyötyä, kun se pätkä on tavallaan itselle tuttu, mutta sitten taas toisaalta esim. Vileska sanoi, että on ehkä vähän sokea niille omille jutuille tavallaan, että ei niitä kaikkia virheitä huomaa, niin sehän voi olla, että niinku joku muu voi tajuta siltä jotakin, että miten pystyy niinku ajamaan sen paikan mahdollisimman nopeasti. Joo, kyllä siellä välillä on aika luovia ratkaisuja. Olen itsekin kehitellyt ihan sääntöjen puisteissa kyllä, mutta kuitenkin kyllä siellä kaikennäköistä aina löytyy, kun vaan jaksaa etsiä ja perehtyä, jos haluaa jollekin pätkelle sinne hotlap-listujen kärkeen. Yksi kysymys täällä vielä, että onkohan Joonas tehnyt näistä lopun revolverikysymyksistä yhteenvetomatriisin interweppiin, niin en ole tehnyt kyllä vielä. Meillä ei ole podcastilla oikein. Mä en oikein tiedä, mihin ne sitten laittaisi niin kuin näkyville. Ei ole mitään meillä nettisivustoa tai tällaista julkista Discord-serveriä tai muuta. Mutta pitää miettiä, ainakin sitten jossain vaiheessa, kun näitä jaksoja tässä kertyy, niin jos meille tulee vaikka joku vuosi koosta tai joku vastaava, niin pitäisikö sitten tämmöisiä käydä läpi. En tiedä. Hyvä idea, mutta en tiedä, miten se toteuttaa. Mutta oltaisiko me kuulla valmiit? Kyllä. Tämä oli jopa yllättävänkin sujuva kokemus. Että paljon tuli asiaa, mutta ei keskustelu ehkä rönsyily silleen. Että nyt oli asiapitoinen lähetys ja varmasti niin kuin, tuli hyvää oppia niin kuin, jos kiinnostaa ruveta pätkää. Joo, mä luulen kans, että kyllä tossa, niin kuin, jos on vaikka halu alkaa tekemään pätkää, niin kenties joku mieluummin vaikka kuuntelee tämän automatkallaan, kun googlaa nämä kaikki asiat itse selville. Joo, ja sitten kun et kaikkea edes löydä välttämättä Googlesta, sitten se ei suomen kielellä varsinkin, niin ei välttämättä niin kuin ole. Ja mä laitan linkkejä tuohon sitten, kun tämä varmaan huomenissa tulee sitten YouTuben puolelle, niin voitte käydä sieltä latailemassa noita ohjelmia sun muita, mitä tässä puhuttiin. Jos jää epäselvyyksiä, niin tuttuun tapaan Vauhtimureen Discord, niin se on niin kuin yksi parhaista paikoista kysyä, kun siellä on tietoa ja taitoa kyllä. Varmaan kaikki pätkentekijät kotimaiset siellä, nimenomaan siellä voi suomen kielellä kommunikoida. Ja voi sitä kysyä, että sitten kun tulee YouTubeen tämä, niin siinä kommenteissakin kyllä mä luulen, että mä siihen saan vastauksen kaivettua, mutta jos vaikka on Discordi vieras käsite itselleen. Mutta joka tapauksessa vieraathan me jo kiiteltiin. Kiitos kuulijoille ja kiitos Ontsalle. Olit mukana taas kerran. Kyllä. Erittäin mukava ja mielenkiintoista asia. Paljon oli semmoista mistä en itse ollut kuullutkaan, vaikka on niin kuin kuitenkin ollut esimerkiksi just Harjua on käynyt valokuvailemassa ja jotakin itse on kokeillut PTP:llä väsäillä, mutta ne on lähinnä jäänyt yritysten asteelle, mutta oli paljon mielenkiintoista asiaa. Ja yksi asia, mikähän tässä on toistunut melkein joka jaksossa, on tämmöinen hävytön mainos. Niin tehdään nyt hävytön mainos, niin tänään keskiyön aikaan tällä samaisella Twitch-kanavalla on Mai Summer Rallia luvassa, joten tulkaa katsomaan, jos tämmöinen kiinnostaa. No, tehdään vielä toinen hävytön mainos, käykää kaikki tilaa mun YouTube-kanava, löytyy nimellä Ontsa, siellä on kohta 400 tilaajaa tulee täyteen, sinne tulee kotimaisista ralleista koostetta, jossa tuu itse olevan paikan päälle ja tapahtuu jotakin kivaa ja mielenkiintoista. Saa nähdä, leikkaanko tuon pois. En leikkaa, mutta mitä tässä nyt kohta, kaikki nyt eteenpäin tuleva leikataan pois. Eli kiitos ja kuulemiin. Richard Burns Rally Podcast. RBR rennolla ja rehellisellä otteella. Ajankohtaisia modeja, kilpailuja sekä vieraita. Tervetuloa mukaan!